ja tervetuloa viettämään lauantai-iltaa kanssamme. Aina niin aurinkoisella Brahen kentällä. Täällä on alkamassa ykkösdivisioon ottelu. East City Giants vastaan UNC. Pahoittelen tuotantotiimin kevät funssasta. Meillä on reilu puolet tuotantojäsenistä tämän funssan kourissa, joten tällä kertaa selostajalla on patajumissa hieman normaalia enemmän. Tässä kohtapuolin aloitetaan pelaajien esittelyt, sitä ennen edemme katsomaan sarjataulukon, joka ennen ottelua näyttää tämänlaiselta. Se, joka on se, että EECT molemmat ovat kahdessa pisteessä. Ja ne ei parastaan mene pudotuspeleihin, mutta lähinnä tässä haetaan asetelmia. Viimeisenä olemme Indians, hävinnyt kaikki neljä peliään, mutta vaihtoivat juuri ennen viime pelien pelirakentajaa. Siellä on Seinäjön Krokodaisen vaihtanaliiton joukkueesta tullut Wilkerson, joten voi olla, että Indians antaa kumman vastuksen tässä loppukaudessa, joten tänään pisteet ovat molemmille joukkueille ensisijaisen arvokkaita. Ja häviöllä ollaan kahdessa pisteessä, jolloin tietysti Indians on enää yhden voiton päässä tasapisteistä. Ja tässä samalla kun pelaaja esitellään, niin kurkataan UNC:n aloittavia hyökkäyksiä ja puolustuksia. Puolustuksessa ei isompia muutoksia sen verran, että Ryan Tujasoa, joka normaalisti pelaa running backina, aloittaa tänään myös linebacker-osastolta. Ja puolustuksen linjassa hieman eloa. Lohjan oma iso pieni poika Jari-Antti Jääskeläinen tekee aloitusdebyyttinsä UNC:n paidassa. Ja tutut juoteen Jäntti Helenius hieman vaihtelevat paikkaa siellä. Hyökkäyksen puolelta Oskar Persson siirtyy jälleen sentteriksi. Oikeaksi täkkiiksi tulee Ville Sihvo. Muuten hyökkäys säilyy koskemattomana edellisiin peleihin nähden. Kiinniottajaosastolla kova nelikko, Lintunen, Osbu, Riihimäki ja Kuitian. Tänään UNC:n paidassa myös ensi esiintymisensä tekee espanjalainen Adrian Jimenez, numero 3. Todennäköisesti ensimmäisessä pelissään pääasiassa sen vastuuna erikoispelin potkulle palautuksen, mutta katsotaan kun tilanne etenee. UNC on hieman normaalia kapeammalla rosterilla tänään liikenteessä, johtuen siitä, että Lohja Lions pelaa samaan aikaan Porissa kakkosdivisioonan pelin. Ja kun joukkueet tekevät yhteistyötä pelaajien kanssa, niin siellä on osa pelaajista. Tämä on toinen niistä kesän päivistä, kun UNC:n ja Lionsin pelit sattuvat päällekkäin. Tämän jälkeen homma helpottaa ja kaikkiin peleihin saadaan molemmille joukkueille isommat rosterit. Seuraavaksi kentällä astelee kotijoukkue East City Giants. Siellä ehdottomana johtotähtenä numero 1 Jabari Harris. Kovin on internetin ihmeellinen maailma spekuloinut, että ECT on lähinnä Jabarin varassa. Tänään näemme omin silmin, mikä on tilanne. Siellä on ECT:n running back-osastolla myös numero 10, Santeri Lehtola, tuttu mies lohjalaiselle, pelasi Lionsissa myös muutaman kauden menneinä vuosina. Tässä on kerrassaan veitoja pelaaja ja sitten UNC on tuossa rivissä.
Eselkien pelaajat menevät tuonne pötkylöihin. Ei kyllä sieltä kohta saada tuohon riviin myös heidän pelaajansa. Ja näin myös ECP saadaan tuohon Jabarin johdolan riviin. Ja kohta olemme valmiina aloittamaan tämän jännitysnäytelmän. Tuttuun tapaa, jos kumaruutu jostain syystä näyttää hieman myssöiseltä, niin kannattaa YouTuben asetuksista katsoa tarkkuus. Striimi lähetetään 1080 pikselin tarkkuudella. Omasta yhteydestä riippuen sieltä voi valita sitten vähän parempaa laantua, niin saa paremmin selvää. Ilta-aurinko paistaa Marlaalta, joka omat haasteensa antaa varjojen muodossa. Mutta ei anneta niidenkään häiritä. Tuttu tapaan UNC:n kapteenistossa numero 9 pelirakentaja Sebastian Persson sekä vieressä velipoika Oskan Persson, linebackeri Jokun Törnqvist ja Richard Helenius toisena kapteeneina. ECPn kapteenistossa lentetusti Jabari Harris, 74 Mikko Rajala, numero 5 James Pernod ja numero 2 Javier André. Ja näin heitetään kolikkoa. Kolikolla arvotaan, miten päin tässä lähdetään peliä hyökkäämään. Kolikon, jota voittanut joukkue, saa valita joko potkaiseeko vai palauttaako vai valitseeko kummasta puolesta aloittaa. UNC voittaa kolikon heiton ja päättävät palauttaa, joten näemme hetken päästä ECPn suorittaman aloituspotkun. Jos teillä on jotain kysyttävää, kommentoitavaa, haluatte kannustaa joukkuetta, niin myös YouTuben chat-ominaisuus on käytössä. Siihen voi vapaasti kirjoitella, mitä sydämellä tuppaa olemaan. Sen verran muutoksia pelinumeroihin näköjään tuntuu, että Alvaro Kuitian pelaa tänään numerolla 12. Ennakkotiedoista poiketen. Ja näyttäisi siltä, että numero 39. On varattu Adrian Jimenezille. Joten hieman muutoksia numeroissa. Ja siellä se Lohjan oma
Putte potkaisee, Santeri pistää aloituspotkun tuohon ilmaan, palautteena espanjalaiskaksikko Adrian sekä Jorge Ruiz. Itse asiassa näyttäisi olevan Alvaro, joka palauttaa näin. Hän ottaa pallon ja lähtee sitä palauttamaan. Ja keskellä tulee mukavan näköinen palautus tuohon reilu 35 jardin kohdalle. Edellisessä ottelussa Kotka Jitusia vastaan UNC käytti Ryan ja juoksupelissä todella säästeliästi. Nyt on mielenkiintoista nähdä, millaisella taktiikalla lähdetään. Ensimmäinen yritys. Ja Ryanille annetaan pallo. Ja aivan siinä Ryan ei löydä vapaata tilaa takanaan suurin piirtein aloituslinjaan. Täällä juoksua kokonaisuutena päästään eteenpäin noin reilu jaardin verran. Toinen yritys. Ja tällä kertaa hämätään Ryanille ja nopea heitto kesken, joka kuitenkin tehdään syötön katkona sieltä. ECP pallo numero 5, James Perino ottaa syötön katkon. Ja näin UNC:n ensimmäinen hyökkäysvuoro päättyy pallon menetykseen. Siinä, jos oikein näin, niin Perineen lähtee linjan päästä ja pudottautuu heittopuolustukseen. Katsotaanpa. Ei ehditä katsoa sitä uudestaan, mutta jos oikein näin, niin Perino siinä lähti linjan päästä ja tuli hieman yllätyksenä Sebastian Bertsonille. Näin esikin ryöstää pallon ja lähtevät hakemaan pitkää heittopeliä. Komeassa kaaressa pallo lähtee kohteena siellä numero 25. Sami Nikkinen, mutta hieman heitto leijailee pitkäksi. Toinen yritys. Neljä laita hyökkäällä, tällä kertaa pallo annetaan running backille, joka löytää keskellä sen verran tilaa, että punnertaa palloa reilu 5 jaardia eteenpäin. Tuossa kolmas yritys. Matka uusiin on vajaa 5 jaardia. Tällä kertaa lähdetään myös heittämään. Ja vasemmalta haetaan sieltä ja nyt numero 25 aivan vapaana. Siinä UNC:n heittopuolustuksesta löytyy melko iso aukko. Ja ECT lähtee pelaamaan erittäin nopeasti. Joten voi asettaa haasteita meidän hidastuksille. Taas palannetaan runningbackille. Numero 8 Tuukka Inkinen jatkaa juoksemistaan. Täällä saadaan noin 1 jaardi eteenpäin, 9 jaardia mentävänä. Ja toisella yrityksellä nyt hieman sekannusta. Jamari pitää pallon itse. Ja sieltä tulee Rain Tuijas, joka tekee takauksen erittäin näyttävästi. Joten tuossa kolmas yritys ja noin reilu 6 jaardia uusiin. Uusiin yritykseen 7 jaardia matkaa maaliin noin 10 jaardia. Lähemmäs 7 jaardia on uusiin yritykseen.
Yritetään niitä heittämään. Nyt kestää, niin kun Jambari löytää ja onnistuu sieltä Inkisen kaivamaan. Mutta täällä ei uusiin yrityksiin päästä. Katsotaan, todennäköisesti Esekki lähtee tämän pelaamaan. Uusiin yrityksiin noin 5 jaardia. Ja kyllä Esekki näyttäisi tämän pelaavan. Matka maaliin on tällä hetkellä noin 10 jaardia, joten... Ja siinä... UNC menee halpaan. Katsotaan, nähdäänkö tuo aloitus uudestaan. Aivan ei ehditä uusintaan sitä poimimaan. Hyökkäyksen paitsio. Siitä 5 jardia taaksepäin. Katsotaan, riittääkö se uusiin yrityksiin. Tuloksena ensimmäinen yritys ja matka maaliin noin 4 jaardia. Eli siinä Jambari otti pikku ansan puolustukselle, joka lankasi tähän aloituskutsuun. Ja vaikka noissa tilanteissa nimenomaan terävöitetään, että lähdetään pallosta eikä kuunnella mitään, niin 3/4 linjamiestä sieltä hyökkäsi. Inkisillä annetaan jälleen pallo. Mutta tämä juoksu ei etene yhtään. Siellä on puolustus erittäin valppaana. Täällä mennään taaksepäin muutama jaardi. Katsotaan, mihin pallo spotataan. Aika tarkkaan 5 jardia maalista. Jambari etsii heittoa. Ja vasemmalta löytyy. Komea kiinni jo. No ja tuloksena on touchdown. Maalin tekninen numero 22. Janne Helenius. Aivan siinä maalialueen kulmassa. Hän ottaa pallon kiinni. Melkein se uusista sieltä löytyy. Näin Esekin siirtyy 6-0 johtoon. Siinä oli hyvä tilaisuus UNC:llä pysäyttää hyökkäys, mutta puolustuksen hyntyilyn seurauksena uudet yritykset ja sen jälkeen heittomaaliin. Esekin lähtee potkaisemaan lisäpistettä ja tämä näyttäisi uppoavan selvästi haarukkaan. Ja näin on. Tilanne 7-0. UNC:n kannalta hieman murheellinen aloitus. Toinen downi syötön katko ja siitä hetken päästä pisteet tauluun, joten katsotaan, pystyykö Sebastian Bergson joukkoineen vastaamaan tähän räväkkään aloitukseen. Sama muodostelma, Santeri potkaisee. Ja Jorge ja Adrian palauttavat. Ja potku suoraan Adrianin syliin. Mutta hieman nyt on tukossa väylät. Ja tämä ei etene kuin tuohon vajalle 40 jardin kohdalle. Helsingissä näköjään yhteydet hieman vaihtelevat, joten jos se kuva väliä hieman tökkäisee, niin vika ei välttämättä ole omissa laitteissa, vaan Brahen kentän yhteyksissä. Tuossa ensimmäinen yritys,
Ja kentällä lippu. Näyttäisi väärältä aloitukselta sieltä. Numero 5 James Perinoa. Hieman hötkyilee ja antaa painetta hyökkäyksen, joka siitä säpsähtää. En nyt oikein tiedä, kuka siinä otti väärän aloituksen, mutta meni ohi. Ne tuomarit se liputtivat, mutta 5 jardia taaksepäin. Uusiin yrityksiin 15 jardia. Siitä haetaan yhtä syöttöä Tom Lastuselle, joka ei palla onnistu poimimaan, pomputtelee sitä, ei se tule rajusti taklaamaan. Poks! Toinen yritys, edelleen 15 jaardia uusiin yrityksiin. Palannetaan Ryanille, joka äkkiseltä katsottuna ei löydä sieltä tilaa. Loppujen lopuksi onnistuu pelastamaan tämän yrityksen. Eteenpäin tullaan 4 jaardia. Nyt UNC ei kyllä löydä yhtään aukkoja sieltä ESPN puolustuksesta. Lähemmäs 12 jaardia näköjään uusiin yrityksiin. Heittämään lähdetään. Ja sieltä haetaan Magnus Riihimäkeä, anteeksi Teemu Lintusta, joka myöskin pomputtelee palloa, eikä onnistu sitä käsiinsä saamaan. Näin UNC punttaa pallon, potkaisena Teemu Lintunen ja komean näköisellä kaarella pallo lentää. Ja ESP onnistui 15 jardia palauttamaan ja lähtee tuosta omalta 44 jardin kohdalta. Ensimmäinen yritys, snappi epäonnistuu, Jabari pitää pallon itse, se jakee pitkän heiton, mutta tämä menee pitkäksi. Kohteena Sami Nikkinen. Tällä kertaa myös puolustus oli mukana heitossa hyvin, siellä oli sekä corneri että safety peitossaan. Komea heitto sinne Jabarilta lähtee huonosta asennosta. Toinen yritys, pallo annetaan, ei annetakaan, vaan hämätään juoksua ja sen jälkeen heitetään. Ja tällä kertaa Janne Helenius ottaa pallon kiinni. Tuoksena uudet yritykset ja näin ECG etenee. Kovin tässä nyt toivoisi UNC:n puolustuksen niin, että painetta, jos Jabari tuolla taskussa saa huseerata, niin kyllä se, että aina vapaa pelaaja löytyy. Tällä kertaa Santeri Lehtonen running backina. Ja juoksee kesken divin ja täälläkin noin 5 jaardia.
onnistutaan poimimaan. Nyt me annetaan uudestaan Santerille. Mutta hieman ehkä huono luku siinä Japarilta. Siellä on puolustus taklaamassa muutamia taaksepäin. Kumpipas meillä nyt nämä yhteydet pätkäseen. Siitä haetaan keskustasta numeroa 90 Toni Pellistä. Mutta hyvin se puolustus tulee taklaamalle, ajoittaa taklauksen kiinni, joten hetken tuloksen epäonnistunut heitto. Meillä on hieman epäselvyyttä tuossa neljäs yritys, että siellä on 11 jaardia uusi, niin tuomaristo on spottia hieman muuttanut. Ja ilmeisesti Esekki lähtee pelaamaan. Kova luotto. Näin pallo lähtee, mutta tämä menee pitkäksi. Tällä kertaa uudensa puolustus onnistuu antamaan Japanin painetta, joka joutuu pallon heittämään hieman liian aikaisin. Ja uudensa saa pallon itselleen. Ja kohtuu hyvistä kenttäasetelmista tuosta omalta 44 jardin kohdalta. Ja nyt sekoillaan, voi herra jestas. Siinä sekoillaan handoffissa. Ja lopuksi pallo menee maahan, Ezekiel sen onnistuu peittämään. Ja jälleen tämmöinen erittäin harmillinen virhe. Koitetaan täällä hieman säätää tätä lähetyksen laatua. Keskeltä haetaan, heitto menee ohi. Ja hieman tiputetaan striimin laatua, jos saataisiin yhteys hieman vakaammaksi. Siinä uusin hyökkäys onnistuu tämäkin hyökkäys voi tuurimaan, kun handoffissa tulee sekaannusta. Ja komea juoksupeli. Siinä on Japanilla mahdollisuus pitää pallon itse tai heittää se Inkliselle, ja tällä kertaa antaa pallon Inkliselle. Se on puolustukselle paha pelata, kun ei voi oikein tietää kummalle pallon antaa. Kolmas yritys, 3 jardia. Ja nyt snappi lähtee korkeana, Japani se onnistuu poimimaan. Ja siitä tulee lippu puolesta kolmesta blokkaamiseen. Siinä Toni Varis hieman ihmetteli, että miksi tästä hänen lippu annetaan. Takauksen tai blokin kohteena Mikko Lankinen. Ja kyllä tuo takaviistosta selvästi tulee. Joten Mikko ylös ja palloa taaksepäin.
Nyt en oikein tiedä mihin. Siinä pallo on tuona 10 jaardia taaksepäin. Ja 13 jaardia uusiin. Kolmas yritys pelataan uudestaan. Ja lähdetään heittämään. Nyt onnistutaan Jampari antamaan painetta, mutta heitto lähtee ja voi voi. Uuan sen kannalta sieltä. Puolustus on paikalla. Mutta Janne Helenius ottaa pallon kiinni. Komea kiinniotto. Ketju liikkuu ja uuden, anteeksi, esehtyy ja uudet yritykset. Taas annetaan heitä. Oi, kun siinä on lähellä. Syötön katkoa. Jorge Ruiz. Taas Opsonilla annetaan Inkisen pallo, joka löytää keskeltä väylää ja etenee lähelle uusia yrityksiä. Taitaa jäädä noin jaardin päähän uusista. Muonsen kannalta hieman harmaita hiuksia aiheuttaa tämä, että eivät pysty pysäyttämään juoksua eikä heittoa. Tässä vaiheessa Uense ottaa aika lisän. Puolustuksen valmentaja Tero Virtanen ei näytä hirveän tyytyväiseltä. Eikä siinä hirveästi ole syytäkään. Muutaman otteeseen Uense on painetta onnistunut antamaan Jabarille. Pakottanut heiton aikaisemmin liikenteeseen ja sitä tässä nyt tarvittaisiin kovasti enemmän. Kolmas yritys. Jaardi uusiin. Ja siinä ottaa puolustus jälleen paitsion. Heitolla myös edetään puuttuva jaardi. Joten jälleen kerran siinä puolustus ei katso palloa, vaan kuuntelee kutsuja. Ja jos ennen peliä vähän mietittiin sitä, että tässä on tämmöiset pakottamattomat virheet taas isossa osassa, niin Uansien osalta kaksi puolustuksen paitsiota. Harmisia virheitä, joita tietysti yksikään puolustuksen valmentaja ei halua nähdä. Taas Jäparilla on aikaa ja ottaa jalat alle itselleen. Nyt puolustus on paikalla. Että Jabari onnistui siitä etenemään kuin 2 jaardia. Toisen yrityksen heitetään. Ja aivan vapaana siellä on numero 80. Ja se on maalialueen tehty kiinni, jotta Aleksi Hakonen. Siinä heittopuolustus taas vuotaa ja Jabari kyllä nämä poimii melko kovalla prosentilla.
jostain on sen täytynyt löytää keinoja sekä hyökkäyksessä liikuttaa palloa että puolustuksessa saada Jabarilla aikaisemmin painetta, muuten tulee rumat lukemat vielä loppuun mennessä. Siinä ilmeisesti maalin tehnyt Aleksi Hakonen tuulettaa hieman liian riehakkaasti, saa siitä epäurheilumaisen käytöksen, joka sitten toteutetaan tuossa aloituspotkussa. Vai sanoiko siellä sitten jotain? Hieman meni ohi, mistä tuo lippu tuli. Täällä onneksi sivussa on varmaan tietoa heitti pallon tuuletuksessaan, joka on säännöissä kiellettyä. Näin, tilanne 14-0. Ja mikä harmillisinta, UNC ei ole onnistunut oikein kummallakaan puolella palloa saamaan aikaiseksi juurikaan mitään. Ensimmäistä neljännestä noin 2,5 minuuttia jäljellä. Rangaistuksen takia tuo aloituspotku potkaistaan 20 jaardin kohdalta. Jos tässä jotain toivoa saisi, niin pitkä palautus. Potku tehdään lyhyenä. Ja sen poimii Jani Karvinen, joka ei ota riskiä palautuksen kanssa, vaan pistää polven maahan. Ja UNC pääsee tuosta 44 jardin kohdalta. Ja näin UNC saa mahdollisuuden nousta peliin, pääsee aloittamaan oman hyökkäysvuoronsa hyvistä asemista. Siinä lyhyt heitto. Kohteena Lauri Osboom, joka ei palloa onnistu saamaan kiinni. Kolmesta aiemmasta hyökkäysvuorosta UNC:n osalta kaksi on päättynyt syötön katkoon. Ja kolmas taisi olla kolme ja mulos, joten katsotaanpa. Pääsee hieman sekaannusta, mihin laitahyökkäjät asetetaan. Ja pelin viivyttämisestä. Seuraava rangaistus. Jää palloa 5 jardia taaksepäin. Kyllä UNC nyt näillä hieman lepsuilla rangaistuksilla ottaa itselleen syvempää kuoppaa. Toinen yritys ja nyt matka uusi 15 jaardia. Ja pitkää heittoa lähdetään hakemaan. Heitto vain epäonnistuu. Ja aivan liian matalaksi ja samalla Sebastian Benson ottaa taklauksen vastaan. Linjan
sieltä keskeltä linjaa tullaan voimalla läpi. Pahassa paikassa on Uanseen. Sieltä löytyy vapaana Alvaro Kuitiaan, mutta hieman pallo karkaa pitkäksi. Siinä Alvaro pelasi jo itsensä vapaaksi, joten nämä heitot pitäisi saada kohdalleen. Toki siinä hieman Sebastianille tulee kiire tehdä heitto. Nees yritys, ja näyttää siltä, että tuon se lähtee potkaisemaan. Ja näin potku hyvän näköisesti tuonne sivurajalle 15 jaardin tuntumaan. Kentällä on kuitenkin lippu. Eli kyseessä potkaisijan törmääminen. Siinä Santeri Alijärvi potkaisijaan osuu sen verran, että tuloksena 5 jardin rangaistus, joka lainataan toteen tuolta potkun palautuspisteestä. Eli näin näyttäisi siltä, että tuo aloituspiste on tuolla ESG:n omalla. 15 jardin viivalla. Katsotaan, mitä puolustus on keksinyt tuossa pienen tauon aikana. Santeri Lehtola kantaa palloa, mutta onnistuu tulemaan tuohon aloituslinjan tasalle. Toinen yritys. Jälleen pallo annetaan Santeri Ehtoseen, joka ei pääse jaardiakaan eteenpäin. Joten näin Uansen onnistuu tuon juoksun pysäyttämään. Ja todennäköisesti nyt näemme Jabari Shown, eli pitkän heiton. Heitto haetaan, ja nyt heitto lähtee, mutta lipsahtaa siinä käsien läpi. Kiinni ottaneen Janne Helenius. Katsotaan, miten ESG näyttää, että pelaisivat neljännen yrityksen. Joka on kyllä melko riskialtista omalta 10 jardin kohdalta. Ja snappi menee yli ja tämä haiskahtaa omalta maalilta. Ja näin on! Santeri Ehtola takanaan maalialueelle. Tuoksena UNC:lle 2 pistettä. Katsotaan vielä tuomaristo. Ei ole vielä näyttänyt mitään merkkiä. Mutta mitä ei oikein tässä pelaajia tulkitse, niin tuloksena on safety. Ja
Uanselle 2 pistettä ja sen lisäksi ECP joutuu potkaisemaan pallon, joten UNC saa pallon takaisin. Olipa erikoinen ratkaisu lähteä pelaamaan omalta 10 jardin viivalta. En sitten tiedä, onko tämä joku ennalta sovittu taktiikka, että oli tilanne mikä tahansa, niin palloa ei puntata. Mutta enpä ole ennen eläessäni nähnyt, että omalta 10 lähdetään 4 yritystä pelaamaan. Ja oman maan jälkeen aloituspotku suoritetaan 20 jardin kohdalta, jälleen tuommoinen matala maannuoliainen. Josta jostain syystä Tom Lastunen ei uskalla palloa lähteä palauttamaan, vaikka siinä on tilaa vaikka miten paljon. Tuossa siinä olisi ollut tilaa vaikka miten paljon lähteä palauttamaan, mutta ei maistu. Näin UNC:lle tarjotaan mahdollisuutta taas ensimmäisen neljänneksen lopussa kaventaa tilannetta. Erittäin voimakkaasti siinä ECP:n numero 5 James Perino tulee linjan läpi. Nyt ei oikein toi hyökkäyslinja onnistunut pysäyttämään. Nyt tuomarista miettii, siinä ilmeisesti pallo irtoaa Ryanilta lopussa. Tuossa toinen yritys, eli katsotaanpa, nähdäänkö tästä meidän hidastuksesta. Ilmeisesti pallo irtoaa maahan osuessaan ja silloinhan siitä ei voi tulla rähmäystä. Toinen yritys, 3 jaardia uusiin. Jälleen sinne perinöä tulee aivan linjaa kiinni. Kentän lippu. Väärä aloitus ja sen lisäksi siellä on taas puolet puolustuksen linjasta pelirakentajan kimpussa. Edelleen toinen yritys, mutta nyt matka uusiin 8 jaardia. Semmoisen Benson tulee kovin kiire, eikä onnistu palloa edes heittämään pois. Siellä on 5 ECP:n pelaajaa hänen kimpussaan. Nyt puolustuksen linja vuotaa vähän joka suunnasta. Ja siellä on näköjään joku linjamiehistä vielä loukkaantunut. Joten lisäharmia UNC:lle tässä tiedossa. Kolmannen yritykseen jäänyt 16 jardia uusiin. Samalla neljännes päättyy. Siellä Oskan Benson, sentteri, hieman ravistelee itseään. Mitä tässä nyt tapahtuu? Neljännes päättyi. Mitä tuomaristo siinä miettii, mutta näin näyttää siltä, että kenttäasetelmat saadaan vaihdettua toisinpäin. Jotain palaveria tuomaristo pitää.
Siellä on saattanut mennä tässä aiemmin James Perino ja June Robinson sekaisin. ECF:n paidoissa vitonen ja kutonen sen verran samoin on näyttää. Mutta se pelaaja, joka siinä antaa painetta hyökkäyslinjalle ja esittää blitzia, on numero 6 June Robinson. Joten annetaan kunnia sille, kenelle se kuuluu. Näin pois Savinen on sentterinä. Kauan se ottaa aikalisän. Näin aikalisän kautta sieltä saadaan Oskan Benson kehiin, joka ei itseään sen pahemmin loukannut. Siellä edellisessä yrityksessä Oskan Benson loukkaantui. Tuomaristo otti tuomarin aikalisän loukkaantuneen pelan takia. Se tarkoittaa sitä, että sama pelaaja ei saa seuraavalla yrityksellä pelata. Siellä oli puolustuksen numero 66 Juho Jäntti tuuraamassa linjamiehiä. Ja tässä kohtaa Uuan sieltä käyttää aikalisen, jotta saa aloittamaan hyökkäyslinjan kentälle. Kolmas yritys Malmin alkamaan, 16 jaardia uusiin. Näin muodostama muutetaan empty muodostelmaksi, Ryan Tujaso menee myös sisämmäksi laitahyökkääjäksi. Nyt hyökkäyksiin täytyy antaa tilaa Bensonille, ja vähän joutuu Benson liian aikaisin siinä heittämään, ja heitto karkaa hieman pitkäksi. Ja näin Magnus Riihimäki ei siihen ennätä. Siinä hyökkäyksiin ei onnistunut tuota aikaa antamaan tarpeeksi tuolta hyökkäyksestä katsottuna oikeasta reunasta. Onnistutaan paine Sebastianille antamaan. Niin, yritys Teemu Lintunen Malmina potkaisemaan. ECF:n palautteena Santeri Ehtola. Ja näin pallo lähtee matalainen pomppimana. Siellä Santeri hieman kompuroi ja ei lähde tätä palloa palauttamaan mukavasti. Se pyörii ja pyörii ja pyörii ja pyörii ja... Näin vihdoin ja viimein siihen kosketaan ja se on tuossa 5 jardin kohdalla, erittäin mainio pomppu ja vieriminen UNC:n kannalta. Näin ECF saa hyökkäysmuodostelmansa kentän lippu. Jabari Harris juoksee itse, hänet taklataan kuitenkin kentän pintaan ja katsotaan mitä tuomaristo sanoo. Siinä ECF:n pelaajavaihto on jostain syystä laiton. Ja siinä UNC yrittää sanoa, että he hylkäävät rangaistuksen, koska juoksulla mentiin 2 jardia taaksepäin. Ja näin tuomari on samaa mieltä, rangaistus hylätty, koska lopputulos on sama. Peli jatkuu tuosta 2. Siellä muutetaan hieman spottia. Lopputulos, toinen yritys 10 jardia uusin, niin sinne Jabari taklataan aloituslinjaan. Ja nyt siellä on
Tässä nyt on. Jabari ottaa jalan alle ja harmittavasti siitä aukeaa keskustasta. Ja edes Jorge Ruiz ei häntä onnistu taklaamaan. Jabari juoksee tuommoisen 20 jaardia. Lähellä siinä oli, että tuo aukko olisi saatu tukittua. Uudet yritykset. Siellä on running backina Javier Andre, jolle pallo annetaan, mutta täällä ei päästä eteenpäin yhtään. Ja mennään Janti taaksepäin. Toinen yritys nyt. Uonsella olisi mahdollisuus tätä hyökkäystä hidastaa. Jabari pitää pallon itse, Ryan Tuijaso antaa painetta, mutta voi voiko sieltä Jabari löytää aukkoja. Ja kolaa siinä vielä. Kukas siellä on Uonsen puolelta, näitä on numero 15, Uwe Ekholm, joka ottaa sinne vielä kipeää. Ja kaiken tämän tanssimisen jälkeen Jabari kolaa Uwen siinä nurmen pintaan. Ja näyttää siltä, että lopputuloksena on vielä uudet yritykset. Näin on. Laitetaanpa tosta kuvanauha päälle taas. Ensimmäinen yritys. Ja tällä hyökkäysvuorolla UNC ei Jabaria onnistu pysäyttämään. Kaksi pitkää juoksua häneltä. Sieltä löytyy reunasta. Kahdeksan Inkinen. Joka juoksee mukavan näköiset reunut 7 jaardia. Näin ensinnäkin hyökkäys etenee melko tappavalla tahdilla. Toinen yritys, lähdetään heittämään ja Jabari saa rauhassa katsoa. Kohteena tällä kertaa Nikon Bredbacka, joka kuitenkaan ei saa palloa kiinni otetuksi. Jälleen lähdetään heittämään ja Jabarilla on kaikki aika, mutta tämäkään palloa ei saada kiinni. Siellä kohteena Toni Pelinen, joka pomputtaa pallon ilmaan. Ja näin Jani Karvinen, joka on saanut tänään lisää vastuuta, poimii pallon itselleen. Samaan aikaan UNC-kannalta valitettavaa on se, että kentällä on loukkaantunut pelaaja. Ja jos nyt väärin en näe, niin Juho Jäntti siellä makoilee nurmen pinnassa. Erityisesti hyökkäyksen ja puolustuksen linjassa tänään UNC-rosterissa on kapeutta, joten tämä loukkaantuminen on erittäin harmillinen UNC:n kannalta. Puolustus onnistuu pysäyttämään syötön katkolan tämän hyökkäykseen. Valitettavaa vain se, että Uonseen hyökkäys on yskinyt tänään pahasti. Uusi hyökkäysvuoro, uusi mahdollisuus.
Ja nopealla heitolla lähdetään ja Teemu Lintunen ottaa pallon kiinni. Poimii tuosta reilun 5 jardia. Rajan siirretään laitahyökkääjäksi. Ja nopea heitto jälleen ja muistutuksen sama kuvio. Tuleeko ne uudet yritykset ja nyt Uonseen hyökkäys onnistuu liikuttamaan palloa eteenpäin. Siinä esikin puolustus antaa Lintuselle melko paljon patjaa, eli puolustaja aloittaa tuolta 10 jardin päästä, joka avaa nuo lyhyet kuviot vapaaksi. Nyt pallonetaan Rajanille, joka hieman siinä joutuu epäröimään mihin paikka aukeaa, mutta vahvasti punnertaa siinä 3 jaardia ensimmäisen kontaktin jälkeen. Ja näin tämä peli etenee reilut 5 jaardia. Toinen yritys, se pääsi junoon, tulee, voi kun siellä taas pomputellaan palloa ja näyttää siltä, että kaikesta huolimatta James Perineo sen onnistuu peittämään. Ainakin tuomarista näyttää, katsotaan. Näin se on, Ezeke ottaa tämän pallon jälleen kerran, siellä UNC hölmöilee. Sinne snappi menee hieman alas ja Ryan Tuijasoa siinä heittopuolentessaan osuu Sebastian Bensonin käsiin. Ja jälleen näitä harmittavia virheitä, joita UNC:n peliin on tänään mahtunut useampia. Toisaalta kaikkien näiden virheiden jälkeen UNC:n täytyy olla melko tyytyväinen, että tilanne on 14-2. Pitkällä heitolla haetaan sieltä. Kiinni ottaen numero 25 Sami Nikkinen, joka ottaa pallon kiinni ja melko komea tuommoinen 50 jardinen heittopeli. Komea heitto Jabarilta aivan suoraan syliin. Saman aikaan UNC:ltä näyttäisi siltä, että Richard Helenius kinkuttaa kentän laidalla, joten lisää loukkaantumishuolia. Saman aikaan Jabari ottaa jalan taalle ja juoksee pallon maaliin asti. Ja UNC:n ahdinko sen kun syvenee. Jabari juoksee itse pallon maaliin. Ja näin tilanne 22. Iso pistepotku pelataan, potkaistaan anteeksi. Ja potku menee haarukkaan. Näin pisteero sen kun lisääntyy, tilanne 21-2.
Nyt Huonsella hieman sekaannusta siinä palautusmiehistössä. Muutama loukkaantuminen aiheuttaa saman tien sen, että varamiehiä tarvitaan. Ja nyt on oikea määrä pelaajia saatu kentälle. Kovasti saa Uansea parantaa toiselle puoliajalle, mikä ei tästä meinaavat tiukan pelin vielä saada. Nyt Santeri potkaisee pitkälle sieltä. Pallo otetaan kiinni ja lähdetään palauttamaan. Ja jonkun verran siinä näyttää, että aukaisi väylää, mutta numero 55 Henri Palander irtoaa omasta vuokristaan ja tulee tekemään taklauksen. Ensimmäinen yritys. Kymmenen jäätä uusiin. Ja pallo annetaan Rajan Tuensu, joka väistää ensimmäiset takaukset ja sen jälkeen sieltä löytyy väylää. Ja onnistuu punnertamaan uudet yritykset. Erittäin nopeasti siellä on numero 6 John Robinson taklaamassa. Hän lähtee tuossa puolustuksen linjasta seisovilteen, mutta lukee todella nopeasti pelin. Ja on siellä ensimmäistä joukossa Rajanin taklaamassa 11 jaartia takana päin. Uudet yritykset. Tällä kertaa lähdetään heittämään. Pieni hämäys ja nyt tulee Sebastian Bertsonille kiire ja tämä heitto jää 10 jaardia vajaaksi. Tällä hetkellä ECT dominoi molempia linjoja melko makuuttavasti sekä puolustuksen linjasta. Onnistuvat Sebastian Bertsonin antamaan painetta järjestäen useammallakin pelaajalla siinä, missä Uansen puolustuksiin ja taas ei juurikaan Jabarilla onnistu painetta antamaan muutamaa mäläytystä lukuun ottamatta. Toinen yritys, 10 jaardia. Palannetaan Ryanille, joka nyt löytää taas väylää, kun tämä Ryan toimii. Pallo lähelle uusia yrityksiä tuohon noin 1 jaardin päähän. Katsotaan, no sen verran siinä spotti muuttuu, että 3 jaardia jää uusiin yrityksiin. Nyt heittoman Riihimäelle, joka ottaa tällä kertaa pallon varmasti kiinni. Ja vie Uansen uusiin yrityksiin. Tässä toistaiseksi paras Uansen hyökkäysvuoro. Nyt pallo on onnistuttu liikuttamaan lyhyillä heitolla ja juoksuilla. Tällä kertaa sieltä taas tulee. Tuo John Robinson melko väkevästi linjan läpi. Nyt Uansen pitäisi jollain snapcountilla tai mulla onnistua häiritsemään, koska niin nopeasti hän reagoi. Ajatellessa June sieltä tulee linja läpi siinä vaiheessa, kun hyökkäyksen linjamiehet ovat vielä stanssissään. Joten jonkinlaista snapcountin muutossa tässä tarvittaisiin. Nyt heitto. Onko se Teemu Lintunen on? Teemu Lintunen ottaa pallon kiinni ja juoksee. Muutama jäätti lisää tuoksena uudet yritykset. Tämä kombinaatio näyttää toimivan.
yritykset olla ETG 28 Janne linjalla. Pallon entä Rajanille, joka pysähtyy seinään nimeltä Robinson. Onnistui siinä pari aantia juoksemaan kuitenkin ennen törmäystään. Ryan on siirretty aita hyökkääjäksi. Tom Lastunen on siellä running backina. Ja Ryanille haetaan pitkään heittoa, joka onnistuu ottamaan pallon kiinni ja onnistuu tekemään touchdownin. Tällä kertaa heitto napsattaa kohdalleen. Ja UNC kaventaa tilanteessa 21-8. Tällä kertaa hyökkäyksiin ne onnistui antamaan Sebastianille hieman aikaa ja heitto napsahti. Hieman pitkäksi Ryan sen kuitenkin poimia tuoksen touchdown ja lisäpistepotku potkaistaan. Potkaisi Teemu Lintunen ja komeasti pallo haarukkaan. Näin ero 12 pistettä. Ensimmäistä puoliaikaa reilu 3 minuuttia jäljellä. Erittäin tärkeä onnistuminen siinä UNC:lle. Syökkäys varmasti saa itse luottamusta tästä. Komea potku siinä Almar Kuitianilta, joka menee tuonne päätyrajalle asti. Touchback. Ja Esetka on oman hyökkäyspuolustuksen 20 jardin kohdalta. Jos tässä loppukautta ruvetaan jo miettimään, niin kausi on kohta puolessa välissä. Ja UNC:n haasteena on tässä alkukaudesta ollut nämä samat pelipäivät Lohja Lionsin kanssa, joka vie osan UNC-pelaajista myös sinne. Ja niitä kesän aikana 2 kertaa tulee. Tämä on niistä toinen, joten tämän jälkeen UNC saa peleihin täydet rosterit. Joka oman toisaaltaan nostaa joukkueen iskukykyä. Ja pari heittäjä keskeltä löytyy vapaana. Robin Rukkila. Mutta heitto vain ei mene kohdalleen. Myös toisella yrityksellä lähdetään heittämään. Nyt Jampari onnistuen antaa painetta, mutta kovin on liukas pelaaja. Ja kylläpä siinä nytten. Nyt siinä tanssitaan. Jampari onnistuu taklaamaan, mutta kyllä siinä Mikko Lankinen onnistuu rikkomaan polvensa tanssiessaan. Ja näyttää siltä, että nyt tekee kipeää. Siinä Jampari vartava harhautukset olivat liikaa. Ja Lankinen jää tuonne nurmen pintaan, ikävästi siinä polvi taittui. Lähdetään takutaan reilusti miinuksille näin. ESG 3. yritys.
Sieltä Mikko nousee ylös, hänet tautetaan kentältä pois. Mutta melko jokamennäköisesti pommi sinne taittui, joten saapa nähdä, palaako Mikko tässä pelissä enää kentälle. Kolmas yritys, matka uusiin 19 jaardia, joten erittäin hyvä asetelma UNC:n kannalta tässä ensimmäisen puoliajan viimeisillä minuuteilla. Tämä heitto pitäisi onnistua pysäyttämään ja nyt onnistutaan antamaan painetta Japania, mutta ei Ahiman taklaukset osu kohdalle ja voi hyvää päivää, kun siellä onti jo paidassa kiinni. Näin Japani sieltä pinkkoon reilut 10 eteenpäin, tämä ei uusiin yrityksiin riitä. Kaikesta huolimatta siitä jää noin 5 jaardia uusiin yrityksiin ja siellä ESP ottaa aika lisän. Siellä oltiin jo Japarin paidassa kiinni 10-15 jaardia kauempana. Siinä tarvittaisi taklaajilta hieman malttia, että Japanin perään ei suinpäin sännätä. Sen verran hyvin hän onnistuu taklauksia väistelemään ja kiertelemään. Sen verran spottikin muuttuu, että tuossa näyttäisi olevan 6 jaardia uusiin yrityksiin. Ja saa nähdä, lähtekö ESP edelleen pelaamaan. Ensimmäistä puoliaikaa on 2:03 jäljellä. Tosi jos he lähtevät pelaamaan, yritys epäonnistuu, niin UNC pääsee todella hyvistä asemista hakemaan. Toisaalta punttaamalla kenttä on sen verran pitkä UNC:lle, että kello rupeaa käymään ESP:n hyväksi armotta. Katsotaan. Näyttää siltä, että ESP ei luovu periaatteestaan, vaan pelaa tämänkin 4. yrityksen. Voi. Sen sanat loppuu. Siinä pallo saadaan Jambarilla irti, mutta siinä ei ole mitään väliä, koska siellä on ollut puolustuksen paitsi jo aiemmin. Ja tämä nyt on 3. kerta, kun UNC menee tähän samaan jippoon. Eli siinä lähdetään reagoimaan snap counttiin. Siellä oli useampikin puolustaja paitsiossa. 5 jaardia eteenpäin, näin 4. yritykselle jää vain 1 jaardi. Ja ei UNC ei nyt ota opikseen näistä virheistä. Kerran sen ymmärtää, mutta sen jälkeen kun samaan ansaan astutaan 2 kertaa, niin ei voi kuin peilin katsoa. Niin, yritys 1 jaardia. Haastava paikka UNC:n kannalta pysäyttää. Katsotaan, juokseeko Japari itse vai saako Santeri Lehtolan pallon. Japari pitää pallon, siitä option peli Santeri Lehtolalle. Tämä on todella vaikea pysäyttää, kun eteenpäin tarvitsisi vain jaardi päästä. Ja Santeri Lehtola juoksee uusiin yrityksiin. Näin UNC:n hyvä tilaisuus vaihtuukin siihen, että nyt puolustus pelaa viivytystaistelua. Kielossa on 1:10 jäljellä. Ja pitkällä heitolla lähetään ja aivan vapaana siellä on. Kukapa siellä on, katsotaan. Se on mikki, sitä sinne tavoitellaan. Sen verran näyttää aurinko häikäisemmin, että aivan ei näe mihin pallo on tipahtamassa. Minuutti 8 kellossa. Heittämään lähdetään. Täältä numero 80 löytyy.
ottaa pallon polvi maassa kiinni, joten peli vihelletään siihen poikki. Tuloksena uudet yritykset. Kello jatkaa juoksemistaan 40 sekuntia. Ja nyt on Jabarilla aikaa ja keskeltä haetaan pitkää heittoa, jota ei saada kiinni, koska siinä Jorge Ruiz tulee ja katkaisee tai lyö maahan tämän syötyn, ei siinä syötyn katkoa tule, mutta saa kätensä väliin. Kolme sekuntia, toinen yritys, 10 jaardia. Jälleen siellä on keskellä Robin Rockilla aivan vapaana. Suorastaan erikoisen vapaana, heitto vain ei osu kohdalleen. Kolmas yritys. Edelleen lähdetään heittoa hakemaan. Nyt heitetään Santeri Lehtolalle. Pallo. Se on Aleksi Riheläinen taklaamassa. Onnistuu taklaamaan Santeri, mutta Santeri pomppaa eteenpäin. Täällä mennään eteenpäin. Tuommoinen 4 jaardia. Joten ESK ottaa aika lisän, pysäyttää pelikellon. Pelikellossa on 20 sekuntia, tuossa 4. yritys ja korjataan sen verran, että 7 jaardia on uusiin. Täällä joku kääpiöryhmä menee meidän kamera edestä. Entä kahvi? Hei, Riikka, kahvi, maitoa. Siitä pienet väliaikashowt kotikatsomoihin. Mikäs yritys 7 jaardia uusiin? Melkein on se 20 sekuntia. Joten, no enpä veikkaa mitään. Nämä minun veikkaukset on yleensä mennyt sen verran isolla prosentilla puihin, mutta joten tulee mieleen, että tässä haetaan pitkää heittoa ja selkeä luotetaan puolustukseen. Nällä kertaa osuu kone, sieltä onnistutaan antamaan painetta Jabarille ja hieman joutuu etsimään, hakee siitä numeron 27. Robin Rockilan, joka ottaa pallon kiinni. Tuloksena uudet yritykset. Pelkästään 10 sekuntia, ESK ottaa aika lisän. Nyt hieman on laskuista mennyt sekaisin, oliko tämä toinen vai viimeinen. Matka maalin tällä hetkellä 35 jaardia. Joten 10 sekunnissa ei montaa peliä tehdä. Lähinnä nyt taitaa olla kysymys siitä, haetaanko Jabari pitkää heittoa vai lähteekö juoksemaan itse ja puhkomaan puolustusta. Nyt onnistutaan Jabari antamaan painetta, mutta kun taklaus on melko heikko tasoista. Taklaaja Mikko Lankinen, joka syöksyy Jabarista ohi. Sen verran onnistuu kuitenkin häiritsemään, että aikaa kuluu niin paljon, että peli kellossa on 0.
Katsotaan mitä tuomari tekee. Tuomari näyttää, nostaa pallon päänsä päälle ja näin menemme puoliajalle, joten Uonsen kannalta voisi sanoa, että melko hyvä tilanne, että ollaan vain 12 pistettä jäljessä sen verran pahasti. Uonsen oli purjeessa suurin osan puolesta. Viimeisellä hyökkäysvuorolla hyökkäys onnistui palloa liikuttamaan tekemään maalin. Puolustus on paikoilleen helisemässä, mutta jos tuosta hieman tarkkuutta taklauspeliin saadaan, niin voi olla, että näemme toisella puoliajalla vielä tiukan pelin. Nyt pidetään tuommoinen noin vartin mittainen tauko. Ja sen jälkeen palaamme tänne Brahen kentälle katsomaan, miten toinen puolelta menee. Tuleeko tästä vielä tiukka peli vai repsahtaako klassisesti Mertaranta lainatakseni? Seuraava maalin merkitys on äärimmäisen iso. Puoliajalla voimme katsoa hieman perusteita amerikkalaisesta jalkapallosta. Ja muuten palataan hetken päästä. Amerikkalainen jalkapallo on samaan aikaan palloilua, shakkia ja kamppailuurheilua. Tämä on laji, joka kasvaa tällä hetkellä nopeasti sekä Suomessa että ympäri Eurooppaa. Aivan kuten lähes kaikissa joukkueen lajeissa, myös amerikkalaisessa jalkapallossa voittaja ratkaistaan pistekilpailussa. Joukkueen tavoitteena on kuljettaa palloa askel kerrallaan vastustajan maalialueelle. Peli on erittäin fyysistä ja rankkaa, mutta kun sitä katsoo enemmän ja tarkemmin, huomaa myös kuinka tarkasti suunnitellusta strategiapelistä on kyse. Amerikkalaisen jalkapallon joukkueen koko on suuri ja sen rakenne on tärkeä. Samaa paitaa kantaa yhteensä yli 40 pelaajaa, joiden rooli joukkueessa perustuu fyysisiin ominaisuuksiin, taitoihin ja kykyihin. Eri pelipaikkojen ryhmillä on omat valmentajansa. Pelikenttä on suunnilleen saman pituinen kuin muissakin jalkapallopeleissä, mutta amerikkalaisessa jalkapallossa kenttä on hieman kapeampi ja siinä on kenttäviivat 5 tai 10 jardin välein. Ottelussa on 4 erää. Jokainen neljännes on tehokas 12-minuuttinen ajanjakso täynnä intensiivistä peliä. Kolikon heitossa arvotaan, kumpi pääsee hyökkäämään ensimmäisenä. Sitten on aika aloittaa ottelu. Potkaisija puolustavasta joukkueesta koskee ensimmäisenä palloon. Hän potkaisee pallon omasta päädystä mahdollisimman kauas. Toisessa päädyssä vastustajajoukkueen palauttaja saa pallon haltuunsa ja yrittää kuljettaa pallon niin kauas kuin mahdollista. Siitä mihin hänet pysäytetään, alkaa potkua palauttaneen joukkueen ensimmäinen hyökkäys. Hyökkävällä joukkueella on 4 yritystä käytössään. Niillä sen on edettävä kentällä vähintään 10 jaardia. Jos he siinä onnistuvat, he saavat 4 uutta yritystä edetä jälleen vähintään 10 jardia pidemmälle. Tavoitteena on kuljettaa pallo vastustajajoukkueen maalialueelle, mistä joukkue saa pisteitä. Suorituksen nimi on touchdown. Mikäli hyökkävä joukkue ei saa 10 jardista matkaa täyteen tai he menettävät pallon puolustukselle, osat vaihtuvat ja vastustajajoukkue siirtyy hyökkäämään. Vaikka jenkkifutis on kova ja fyysinen urheilulaji, ei pelissä voi tehdä mitä vain. Rikkeestä rangaistaan koko joukkuetta joko mittamalla ja kuljettamalla palloa kohti rikkovan joukkueen maalialuetta tai toisinaan vähentämällä yrityksiä. Kentällä tapahtuu paljon ja tapahtuu nopeasti. Siitä syystä tuomareita on kentällä jopa 7. Jos he näkevät rikkeitä, he heittävät kentälle keltaisen liinan merkiksi sääntöjen rikkomisesta. Amerikkalaisessa jalkapallossa on jokaisella pelaajalla oma tarkasti määritelty rooli ja pelipaikka, joko puolustuksessa tai hyökkäyksessä. Tältä näyttää yksi tyypillisimmistä pelaajaryhmityksistä. Hyökkäyksen linja. Nämä ovat isoja kavereita.
Hyökkäyksen linja raivaa esteet tieltään. Heittopeleissä he suojaavat pelirakentajaa ja juoksupeleissä he avaavat väylän keskushyökkääjälle. Sentteri on hyökkäyksen linjan keskimmäinen pelaaja. Yritys käynnistyy, kun pelirakentaja saa pallon sentteriltä. Sanotaan, että sentteri snappaa pallon pelirakentajalle. Pelirakentaja on joukkueen tärkein yksittäinen pelaaja. Kun hän on saanut pallon käsiinsä, hän johtaa kentän tapahtumia. Vaihtoehtoja hänellä on monia. Hän voi esimerkiksi rakentaa juoksupelin ojentamalla pallon keskushyökkääjälle. Keskushyökkääjä on nopea ja ketterä pelaaja. Hän juoksee pallon kanssa, välttää puolustajia ja etsii tilaa päästä eteenpäin. Muut hyökkäjät raivaavat keskushyökkääjälle tilaa sovittuun kohtaan kentällä ja suojaavat pallon kantajaa taklaajilta. Pelirakentaja voi rakentaa myös heittopeliä, jolloin hän heittää pallon laitahyökkääjälle. Laitahyökkääjät juoksevat tarkasti eteen sovittuja kuvioita, lyhyitä ja pitkiä. Kun pallo lentää, on laitahyökkääjän oltava valmiina ottamaan se kiinni, olipa tilaa tai aikaa miten vähän tahansa. Yhden yrityksen aikana saa palloa heittää eteenpäin vain kerran. Pelirakentaja voi juosta halutessaan pallon kanssa myös itse. Mikäli pelirakentaja juoksee ensin, mutta päättää sitten kuitenkin heittää, on hänen heitettävä pallo ennen kuin hän ylittää aloituslinjan, eli kohdan, josta yritys käynnistyi. Jokaisella joukkueella on suuri määrä erilaisia hyökkäysmuodostelmia ja satoja erilaisia pelejä edetä näistä muodostelmista. He ovat valmiina tekemään lähes kaiken mahdollisen, jotta he onnistuvat huijaamaan puolustajia. Amerikkalaisen jalkapallon lähtökohta on, että hyökkäys yrittää edetä pallon kanssa ja pitää pallon itsellään. Puolustuksen tavoitteena on estää hyökkäyksen eteneminen ja riistää pallo omalle joukkueelleen. Ensimmäisenä hyökkäyksellä on vastassa puolustuksen linja. Näiden pelaajien on oltava isoja ja vahvoja, jotta hyökkäyksen linja ei pysty heitä siirtämään, vaan he itse pääsisivät pysäyttämään pallon kantajan. Toisessa puolustuksen kerroksessa ovat tukimiehet. Heidän on pystyttävä tekemään kentällä kaikkea, puolustamaan sekä heittopelejä että juoksupelejä vastaan. Tukimies voi myös blitzata. Täällä on hän ryntää puolustuksen linjan takaa keskushyökkäjän tai pelirakentajan kimppuun. Heittopelissä blitz pakottaa pelirakentajan heittämään aiemmin kuin tämä oli suunnitellut, mikä puolestaan helpottaa heittopelin puolustamista. Puolustus voi riistää pallon omalle joukkueelleen kahdella tavalla. Poimimalla itselleen pallonkantajan sylistä pudonneen pallon, tai kuten tässä, katkaisemalla pelirakentajan heiton. Palloriiston jälkeen puolustaja voi kuljettaa palloa niin pitkälle kuin mahdollista ja tehdä jopa suoraan touchdownin. Palloriisto on aina merkittävä tapahtuma, koska silloin osat vaihtuvat ja kohdasta, jossa puolustus saa pallon itselleen, alkaa seuraavaksi heidän joukkueensa hyökkäys. Amerikkalaista jalkapalloa voi kutsua aluevaltauspeliksi. Hyökkäyksen on askel kerrallaan edettävä kohti vastustajan kenttäpäätyä ja valloitettava kenttää. Kun hyökkäjä vie pallon maalialueelle, syntyy touchdown. Siitä hyökkäävä joukkue saa 6 pistettä. Lisäksi touchdownin jälkeen hyökkäys saa mahdollisuuden hakea lisää pisteitä. Yleisimmin lisäpistettä yritetään saada potkaisemalla pallo maalitolppien välistä. Mikäli tämä onnistuu, joukkue saa siitä 1 lisäpisteen. Joukkue voi myös yrittää juosta tai heittää pallon uudelleen maalialueelle. Tämä on potkua hankalampaa, mutta tällä tavalla voi saada 2 lisäpistettä. Mikäli hyökkäys on edennyt lähelle maalialuetta, mutta yritykset ovat loppumassa, voi joukkue yrittää kenttäpotkumaalia. Tällöin pallo potkaistaan maaliharkoiden väliin ja onnistuessaan hyökkäys saa tästä 3 pistettä. Jos potku epäonnistuu, siirtyy pallo ja hyökkäysvuoro vastustajalle. Amerikkalaisesta jalkapallosta löytyy vielä paljon enemmänkin taktiikkaa, yksityiskohtia ja sääntöjä, mutta tässä oli tärkeimpiä asioita, joiden myötä pääset nauttimaan tästä koukuttavasta lajista, strategiasta ja taistelusta. Nyt kohti seuraavaa aloituspotkua. Pysy mukana!
Ja toinen puoli, että Malmiin alkamaan. Siellä jonkun verran UNC-miehistössä pudonnut porukkaa pois. Richard Heleniusta ei näy toistaiseksi ainakaan sivurajalla. Hän tuossa riisui toisen neljänneksen puolessa välissä kamat pois ilmeisesti. Kolhua on tullut myös UV Ekholm. Riisunut varusteensa. Sen verran tuli pipiä, kun Jabari hänet kolasi. Joten ohut miehistö sen kun ohentuu. Toinen puoli, joka ajantuna aloitetaan UNC:n potkulla. Ja jälleen Almanus näitä potkaisee komean potkun. Ja katsotaan hieman siinä sekannusta, että mihin pallon pomppi se pomppaa. Ilmeisesti päätyrajalle ja sieltä takaisin. Ja hyvästä paikasta huolimatta ECP onnistuu tämän jo pahalta näyttävän tilanteen kääntämään melkoiseksi palautukseksi ja tuomaan palloa 55 saantia eteenpäin. Ja ilmeisesti sinne UNC, en tiedä lopettaa kuin pelaamisen vai mitä, mutta keskustasta aukeaa hämmästyttävän iso väylä. Ja eipä tämä toinen puoli alkaa nyt sen mukavammin ala UNC:n kannalta. Heti ensimmäisessä potkussa pieni nukahdus. Santeri Lehtola, tai eipä sotakkaan, siellä on running backinä Max Grönwall, joka kantaa tuommoisen 4 yardia. Jatkaa running backinä. Sieltä pallon ottaa kiinni 25. Sami Nihkinen onnistuu parikymmentä jardia etenemään. Ja näin ECP jatkaa siitä, mihin ensimmäisellä puolijalla jäi. Liikuttaa palloa sieltä juosten, että heittäen, ja UNC:n puolustus on nyt paassa paikassa siellä. Numero 7 Mikko Ankinen, joka hieman polvea väänsi, on pelikuntoinen, pelaa oikeana entinä tällä hetkellä puolustuksen linjassa. Ja lyhyt heitto sieltä onnistuu. Kiinniotteena nyt on Breer-pakka. Tällä kertaa palloa tuodaan eteenpäin vain, no eipä tuoda oikeastaan yhtään, aika tarkkaan aloituslinjaan tämä heitto pysähtyy. Toinen yritys. Siitä Breer-pakalle pelataan pallo. Eiku Anders Max Rönvahan siellä running backinä ottaa pallon kiinni, onnistuu etenemään pari yardia, joten kolmannelle yritykselle jää 8, ja näin UNC on onnistunut pelaamaan itsensä tilanteeseen, jossa heillä on mahdollisuus pysäyttää hyökkäys. Toki olemme nähneet, että ECK ei tänään puntteja tee. Jabari onnistutaan antamaan painetta. Ja nyt se paine toimii, heitto menee hieman pitkäksi sivulle. Ja näin tämä paine on se, mitä on ECK:n ase Jabaria vastaan. Et jos Jabari tuolla taskussa saa rauhassa katsoa ja asettaa heittonsa, niin aivan varmasti osuu kohdilleen. Tuossa neljäs yritys. 8 yardia uusiin. Heittämään lähdetään, ja nyt onnistutaan antamaan painetta, ja komea taklaus siinä. Sieltä tulee numero 39. Almar, eipä soittanut Almar Kuitiaan, vaan Adrian Jimenez. Tämä uusi espanjalaispelaaja, ja onnistuu repimään Jabarin maahan. Sieltä komeasti tulee linja läpi. Hänet blokataan, mutta voimalla läpi ja sen jälkeen Jabarin maihin. Näin UNC ryöstää pallon. Tospi Rajanille.
joka onnistuu. Ne eipä onnistu edes aloituslinjaan pääsemään. Kovasti siellä nyt painitaan. Katsotaan, kuka siellä tuli tämän hyökkäyksen rikkomaan. Siinä katsotaanpa, kuka siellä on. 65 ihmo linjassa ei onnistu omaa miestään pitämään. Tuoksen toinen yritys ja Raijan loppuomuksi lähes aloituslinjan pallon onnistuu tuomaan. Nyt lähdetään heittämään. Hieman tulee kiire. Ja Almar Kuitiania siinä haetaan. Kentällä kuitenkin lippu ja haiskahtaa puolustuksen syötön vastaanoton häirinnältä. Katsotaan mitä tuomari näyttää. Heitto on kuitenkin epäonnistunut, mutta kentällä tuomari kieltää lippuun. Ei sieltä rangaistus, Eero Saarinen siinä estää Almaroa sen verran, että lippu lentää. Ja tämän ansiosta ECG:n hyökkäys etenee, uudet yritykset. Ja aika tarkkaan 45 jardin kohdalta jatketaan. Ja kuten ennen puoliaikaa pohdittiin, niin seuraavan touchdownin merkitys on äärimmäisen iso pelin kannalta. Sieltä kovin myöhäinen taklaus Sebastian Perssoniin. Tuosta olisi aika monessa muussa pelissä vihelletty lippu siinä. Puolustajalla olisi mahdollisuus pysäyttää taklaus. Mutta tällä kertaa tuomaristo ei lippua siitä heitä. Toinen yritys. Edelleen 10 jaardia uusiin. Palannetaan Rajanille, joka onnistuu OK:lta murtautumaan. Ja juoksee tuommoisen 8 jardia. Jaha, tuomaristo on hieman eri mieltä. Tuomariston mielestä juostiin 6 jardia. Uonselta seuraavaksi on pudonnut kyydistä. Onko se numero 60, Ville Sihvo, joka on loukannut itseään, joten Juho Jäntti astelee kentälle tuuraamaan hyökkäyksen linjassa. Jos joku nyt on tässä kesken pelin tullut paikalla ja ihmettelee, että miksi Uonsella on sen verran vähän pelaajia, niin Lohja Lions on tänään pelannut Porissa oman pelinsä, hävinnyt sen. Mutta kun pelit ovat samana päivänä, niin yhteinen rosteri pitää jakaa kahteen peliin, ja täten Uansen kannalta valitettavasti täällä on kohtuu kapea rosteri erityisesti linjamiesten osalta. Siihen näyttää olemaan kuitenkin kunnossa. Kävelee kentältä omin avuin. Joten eiköhän hänet hetken päästä nähdä kentällä. Katsotaan, mistä oikein on kyse. Kolmas yritys. 4 jardia uusiin. Ja väärä aloitus. Ja jälleen yksi näistä vääristä aloituksia, joita nyt ei vain pitäisi näkyä täällä tasolla siinä. Receiveri ottaa varas lähdön, eli ei katso palloa, vaan kuuntelee snap-kanttia. Ja
jälleen yksi pakottamaton virhe. Ja jos UNC tässä meinaa ykkösdivisioonassa menestyä, niin kyllä nämä tämmöiset virheet täytyy saada pois. Tänään aivan lukematon määrä tullut virheitä, joita ei tarvitsisi sinänsä ottaa. Kolmen yrityksen annetaan heittämään, Komin tulee kiire, siinä haetaan screeniä, mutta se on aivan tukossa. Oliko se kutsuttu screeni vai? Katsotaan uusinta. Kyllä sinne screeniä haetaan, mutta erittäin hyvin siinä James Perino lukee tilanteen ja jää kiinni Ryaniin, jolloin tätä heittoa ei saada perille. Jos Perino olisi siinä lähtenyt ampumaan Sebastianin perään, niin screenihän olisi onnistunut mainiosti. Siellä oli erittäin hyvin linja siirtynyt blokkaamaan. Perino kuitenkin pelastaa tilanteen ECTn kannalta. Näin Teemu Lintunen potkaisee ja UNC:ltä jäi tämä tilaisuus käyttämättä. Korkea potku, joka menee sivurajasta yli tuossa 20 jaardin kohdalla. Näyttää siltä samalla sivussa, että Ville Sihvo joutuu pelistä sivuun. En tiedä, onko kyseessä sitten jonkin sortin aivotärähdyksen oireet. Ainakin Sihvo itse on hyvin eri mieltä lääkintähenkilökunnan kanssa tilanteesta. Ja katsotaan, siellä Lionsissa viime kauden pelannut Mikko Sirviö alkaa lämmittelemään, joten todennäköisesti hän pääsee kentälle tässä pelissä. Jamari pitää pallon itse. Mikko Lankinen antaa painetta ja sieltä heitolla löytyy. Löytyy kun löytyykin numero 90. Vai onko se 80, kun ei tänne näin oikein näy. Näyttää olemaan 90 Tomi Pellinen. Nyt kysytään UNC-puolustukselta tason nostoa. Onnistutaanko tämäkin hyökkäysvuoro pysäyttämään. Pallo heitetään keskelle kiinni ottaen numero 85. Joka on ECTltä Sami Nikkinen. Ja siinä kiinnioton jälkeen sen verran painitaan, että palloa onnistutaan tuommoinen 3 jardia tuomaan eteenpäin. Sieltä lippu kentällä. Näyttää siltä, että on hyökkäyksen väärä aloitus. Näin on. Ja palaa 5 jardia taaksepäin. Täällä katsomo rupeaa lämpenemään. Ihan pari hakuja heittoa ja numero 90 on siellä aivan vapaana. Sieltä on Jakob Sörlund tuossa takana, mutta täällä olisi menty eteenpäin tuommoinen 5-6 jaardia. Onnettavasti vain Neesetin kannalta pallon kiinniotto ja siinä rupeaa pomputtelemaan kiinnioton sijasta. Kolmas yritys. Elia! Elia!
Kylläpä Japani pelaa siinä komeasti. Katsokaapa mistä näkyykö Uusinassa. Siellä Juho Jäntti ei lähde sanomaan painetta, vaan odottaa vain, että Japari lähtee skrämpäämään ja Japari onnistuu sieltä tulemaan ja sen jälkeen Adrian Jimenezin kanssa todella kova kontakti ja sen jälkeen vielä punnertaa siitä ja kaiken tämän hämmin loppuseurauksena kentällä on UNC-linjamies makoilemassa. En näe nyt mitä siinä tapahtuu tuolla linjan tasalla. Tämän kaauksen seurauksena tuossa neljäs yritys 5 jardia uusiin, mutta näyttää siltä, että UNC-linjamies osastolta taas yksi mies tipahtaa. Taitaa olla Henri Juote. Ei ole, vaan 66 Juo Jäntti, kovan onnen soturi. Ottaa siellä osumaan jälleen. Näyttää peukku ylös, eli mistään vakavasta ei ole kyse. Ehkä ilmat meni pihalle. En tiedä. Juhalla aiemmin tuli jo polvivammaa. Joten iso neljäs downi tulossa. Siellä Mikko Lankin siirtynyt endiksi pysyvästi ja Adrian Jimenez linebackerina. Tällä kertaa puntataan Santeri Lehtolalle, joka potkaisee pallon ja ei ole totta. Katsotaan kenelle pallo jää. Siinä Alvaro Kuitian osuu huomaamattaan palloon. Ja kun hän osuu palloon, niin pallo on vapaasti pelattavissa. Ja kyllä sinne UNC-hyökkäys tulee kentälle, mutta siinä meinasi taas olla melkoinen kymmärrys siinä. Alvarolla ei pitäisi olla mitään asiaa tuonne palloa poimimaan, vaan äkkiä pois. Vai onko se numero 24? Kari Salonen, joka siellä hölmöilee. Näin on, eli päästetään Alvaro synnin päästöön. Kari Salonen siellä käy turhaan pyörimässä palloluona ja koskettaa palloa, jolloin sitä tulee vapaasti pelattavaa. Ja muuan sen onneksi onnistuvat peittämään pallon. Melkoinen määrä tämmöisiä virheitä, joita voisi odottaa kauden alussa. Eikä tässä neljännessä pelissä enää. Keskelle lähdetään heitolla, mutta nyt ei ajoitus osu kohdalle. Siinä Ryan ei ole yhtään valmiina vastaanottamaan heittoa. Toinen yritys, Ryan on aivan täällä ruudun oikeassa reunassa. Ja Magnus Rihmälle pelataan, joka onnistuu väistämään ensimmäisen taklauksen ja punnertaa palloa vielä muutama jaati lisään. Komea heittopeli, komea kiinniotto ja noin 9 jaardia eteenpäin. Kolmas yritys, 1 jaardi uusiin. Ja tässä on kolmas neljännes. Siinä vaiheessa, että reilu 5 minuuttia on pelaamatta. Katsotaan, onnistuuko tämä kolmas yritys. Vai pääsemme katsomaan lisää pientä yritystä. Sieltä tulee June Robinson. Taas siinä, mitä tuomarista näyttää. Tuomarista näyttää uudet yritykset. Tasapuolisuuden nimissä täytyy sanoa, että siinä Alvaro Kuitian kyllä pomputtaa palloa sen verran, että tämä no on se kiinni, että ei se maahan osu missään vaiheessa. Pallo irtosi taklaustilanteessa käsistä, mutta tuomari on hyvin sijoittunut. Onnistunut kiinniotto ja uudet yritykset UNC:lle.
Paul Ryanille, joka lähtee juoksemaan keskentä. Ja sen verran jalat käyvät, että siinä tarvitaan pari yardia saada kaivettua. Palloa kantamassa jälleen uuden sieltä. Numero 2, Ryan Tisola. Ei se vielä kuitenkin. Numero 5, James Perino pysäyttävässä tuon juoksun 2 jaardin mittaiseksi. Näin toinen yritys matkaa uusiin 8 jaardin. Heitolla lähdetään ja Ryan ottaa komeasti kiinni. Siellä on ESFP numero 3 Jani Hintunen todella hyvällä ajoituksella taklaamassa aivan sillä hetkellä, kun Ryan ottaa pallon kiinni. Mutta siitä huomenta Ryan pitää pallon käsissään. Näin UNC uudet yritykset. Komea kiinniotto, komea puolustus. Tällä kertaa Ryan vetää pidemmän konren. Ja nyt haetaan pitkällä heitolla Almaroa, mutta kun se pallo karkaa vain liian pitkäksi. Siinä Almaro jälleen juoksee puolustajastaan ohi. Ja näköjään se on avoinna joka kerta, kun sinne vaan heitettäisiin. Mutta tämän heiton pitäisi napsahtaa kohdilleen. Seuraava yritys samasta pisteestä. Toinen yritys. Hämätään Ryanille. Ja todella lähellä siinä on syötön vastaanoton häirintä. Katsotaan, osuuko kontakti ennen kuin pallo on kiinni otettavissa. Hyvä ajoitus. Ei rikettä. Kolmas yritys, 10 jaardia. Siellä Jun Robinson, sieltä puolustuksen linjamies Eero Ylivarvi suunnittelevat jonkinlaisen stunt-pelin. Ei siinä antamaan vinkkejä. Tällä hyvä heitolla haetaan Magnus Riihimäki, joka ottaa pallon kiinni ja aivan ei pääse uusiin yrityksiin. Siinä jää neljälle yritykselle tuommoinen muutama tuuma. Joten UNC tulee tämän neljännen yrityksen pelaamaan. Tähän siellä meillä on vanhat uusinnat valitettavasti. Eli emme pääse tarkistamaan spottia. Kolmatta neljännestä 3 minuuttia pelaamatta, joten luonnollisesti UNC pelaamaan. Katsotaan, Ryan menee sinne laita hyökkääjäksi. UNC ottaa aika lisän. Pohtii hieman hetken lisää, että mitä tässä tehdään. Joskus tuo 40 senttiä on melko pitkä matka edettäväksi. Näin on aikalisä pidetty. Vesipoika Finnelen kyttää pois kentältä. Ja jos tässä nyt pitäisi miettiä, että millä peliä on kaikkein varmiten saadaan puoli jaardia, niin se on Ryan Tujasoa. Ja näin UNC myös
vaihtaa miehityksen, nyt Tom, Tom Lastunen menee receiveriksi, mutta nyt ECK puolestaan ottaa aika lisään. En tiedä, mikä heille tuli yllätyksenä tässä muodostelmassa. Mutta jännittäväksi menee. Pelin kannalta erittäin iso down, jos ECK onnistuu tämän pysäyttämään. Pääsevät he jauhamaan hyökkäyksellään uudestaan. Jos UNC taas onnistuu uudet yritykset saamaan ja liikuttamaan palloa, niin maalialue rupeaa lähestymään pikkuhiljaa. Aikaisen aikana Asko Pajunen näyttelee letkeitä lanteitaan. Esittää pienen väliaikatanssin siellä. Endin paikaltaan. Näin on suunnitelmat suunniteltu. Ja tospeli pelataan Ryaninen, joka onnistuu juoksemaan uudet yritykset ja murtautumaan läpi. Ja aivan siinä ylihyppy onnistuu. Kuitenkin reilu 20 jaardia hyvää. Uudet yritykset. Ja pallon tuohon 15-16 jardin kohdalle. Ja jostain syystä meidän nyt näkyy pelkästään... Aha. Konehuoneelta tuli tieto, että uusinnan tuli jostain syystä mennyt pois päältä. Täällä on joku hosunut ja painanut väärää nappia. Mutta pahoittelut siitä. Siellä on sama uusinta pyörin useamman kerran. Nyt on konehuone korjattu. Valitettavasti tuo Rajanin hieno juoksu jäi näkemättä. Pitkä heitto vasemmalle, jossa on Amar Kuitian aivan vapaana. Ja tekee touchdowni, nuon se nousee mukaan pelin tilanne 21-15. Siinä kameranainenkin innostuu sen verran, että aivan ei heittoon ehtinyt mukaan. Lisäpisteyritys luonnollisesti potkaistaan. Hieman snappi menee sivuun, mutta potku onnistuu ja ero 5 pistettä. Tästä saadaan vielä jännittävä loppu. Nyt hieman runneltua puolustusta taas testataan. Toki pelikilossa on aikaa vielä reilu neljännes. Ja UNC:n hyökkäys osoittelee heräämisen merkkejä. Mä olin tehnyt Almaro Kuitian potkaisen aloituspotkun. Potku putoaa tuohon 5 jardin kohdalle, josta sitä lähdetään palauttamaan ja kylläpä sieltä tullaan vahvasti 5 tai 6 taklaajasta läpi. Ensi kertaa palauttamassa tällä kertaa numero 87.
Esiokin hyökkäysvuoro lähtee omalta 40 jardin kohdalta. Ja nyt nähdään UNC-puolustuksen tilanne. Kymmenen jardia sieltä annetaan. Nyt selvästi entinen pelaama Juho Jäntti ei sinne taistelen jäparin syliin, mutta ei nosta myöskään käsiään estää sen heittoa, vaan vasta kun heitto on lähtenyt yrittää estää sieltä. Krokkila ottaa pallon kiinni ja tuossa toinen yritys, no ei siinä kuin pari tuumaa uusiin. Jäpari pitää pallon itse. Sieltä puolustuksen valmentaja Tero Virtanen antaa tuomarille tiukkasanaista palautetta hyökkäyksen linjasta. Selvästi hän ei tykkää jostain, mitä siellä näkee. Lähinnä siinä oli... Niinpä siellä Jabarilla nyt on aikaa ja vihdoin viimein sieltä löytyy. Numero 85, Sami Nikkinen. Se, mistä Tero Virtanen tuossa protestoi, on se, että kun Jabari lähtee itse palkansa juoksentamaan, hyökkäyslinja lähtee blokkaamaan yläkentälle ja heiton lähtiessään hyökkäyslinja ei saa mennä yli 3 jardiin tulee blokkaamaan puolustajan, mutta siellä he ovat ja kukaan tuomareista ei tätä huomaa. Siellä Adrian Jimenez katsoo, mistä Malanausta lähtee pitsaamaan. Ja onnistuu murtautumaan lähti. Jäpari kuitenkin heittää onnistuneesti. Mikko Bredbacka ottaa pallon kiinni ja näin. ECG uudet yritykset. Ja nyt valitettavasti tämä UNC:n takakenttä ei onnistu näitä heiton vastaanottoja peittämään, vaan siellä ollaan aivan vapaana jatkumalla syötöllä. Kun samaan aikaan Jabarille ei painetta anneta, hän voi rauhassa katsoa, kukaan vapautuu ja avautuu. Ja tämä melko haastavalta näyttää. Jälleen sieltä löytyy 2 puolustajan välistä Santeri Lehtola. Ja tällä tavalla tästä tulee todella murheinen ilta UNC:lle. Jabarille ei anneta painetta. Hänen omaan juoksuuhkaan sen verran pelätään, että puolustajat jäävät odottamaan, joka antaa Jabarille taas aikaa heittää. Ja takakenttä ei onnistu noita 4 kiinniottajaa pimentämään. Jälleen heitetään, nyt Jabari onnistutaan takoamaan. Ja siinä missä äsken oli toinen jaati ja muutama 10 senttiä, niin tällä kertaa mennään taaksepäin. Ja tulossa 3 yritys ja 4 jaartia uusiin. Samalla lailla 4. päättyy. Ja kutkuttavasta asetelmasta jatketaan. 3. yritys, 4 jardia uusiin. Noin 20 jardin päässä maalista. Ero on 5 pistettä. Jännäksi tämä taitaa vielä mennä. Tässä ottelussa UNC on väläytänyt potentiaaliaan. Valitettavasti vain he pystyvät omalla huipputasollaan pelaamaan kuin paikoita, ja vastapainona on aikamoinen kasa pieniä lipsahduksia. Let's go!
Japani lähtee juoksemaan itse ja Santeri Lehtola tekee tilaa. Ja on se kova. Siinä yrittää Otto Tikkanen takata jalkoihin. Lopputuloksena Ottoa sattuu itseään päähän ja Japanin vauhti tuskin edes hidastuu. Ja tuo vaikea on pysäyttää. Tässä nähdään, Otto Tikkanen tulee hyvin. Kyllä selostaja nyt hieman sekoilee, se on ensimmäinen yritys. Nyt heitto Santeri Lehtolalle, joka punnertaa sieltä tuommoisen 6 jaardia. Jälleen heitetään. Jamari pitää palon itse. Nyt hänet onnistutaan taklaamaan. Tällä kertaa puolustus tukkii tämän etenemisen. Tuloksena pari jardia taaksepäin. Tuossa 3.7 jaardia. Ja nuen sen puolustus pelaa itseään hyvän mahdollisuuden pysäyttää. Nyt tämä yritys pitäisi ehdottomasti pitää. Japari lähtee itse juoksemaan tänne vasemmalle. Oikealle ja voi, kun siinä jo näytti hyvältä, että tämä saadaan pysäytettyä. Puolustus vain unohti, että Japari saattaa kääntää suunnan. Tässä hyvin murretaan Santerin tekemä blokki. Japari joutuu kääntymään ja siellä kuvaruudun jossain ulkopuolella. Aukeaa oikealta sitten puolustus. Siinä hieman ylireagoidaan tuohon juoksuun ja unohdetaan omat vastuut. Tuloksena uudet yritykset. Todennäköisesti Tero Virtanen miettii mielessään legendaarista taikaviivaa, jossa puolustuksen pitäisi pysyä. Tällä kertaa Japanilla annetaan painetta. Heitto pitää tehdä hieman aikaisemmin, kun oli suunniteltu, ja se menee kohteesta sivuun. Tuossa toinen yritys. Uusiin yrityksiin 10 jardia, maaliin on 4 jardia, joten korjataan tulostaulu. Sen verran lähellä tässä ollaan jo. Nyt sieltä onnistuu, katsotaan kukaan tulee, kun sieltä jälleen Adrian Jimenez linjan läpi. Ja onnistuu rikkomaan tämän pelin, Japari joutuu pitämään pallon itse, joka onnistuu etenemään. Ja takataan suurin piirtein aloituslinjaan, 3. yritys edelleen 4 jardia maaliin. Ja tämä Ryan Tujaso antamassa painetta ja onnistuu tulemaan linjasta läpi Japari. Vain lukee tilanteen erittäin hyvin, pitää pallon itse. Ja näin ollen ECP siirtyy 27-16 johtoon. Eli siinä tuo tuttu option peli, jossa Japari katsoo antaako pallon vai pitääkö itse, kun Raja lähtee pelaamaan Santeria pois. Japari pitää pallon itse ja tekee 6 pistettä. Lisäpisteyritys onnistuu. Joten nyt ero on 12 pistettä, joka tarkoittaa sitä, että Uansen pitäisi tehdä 2 maalia.
ja pysäyttää ESG:n hyökkäys muutamaan otteeseen, joka kovin tuntuu haasteellisenta tässä vaiheessa. Toki peli on vielä reilu 9 minuuttia jäljellä, kaikki on mahdollista, mutta kovin tässä pitää jännittäviä asioita tapahtua, jotta runneltu ja varamiehinen UNC tässä onnistuu. Nyt Santeri Ehtoa potkaisee komeasti, pallon ottaa Jorge Ruiz, joka lähtee palottamaan ja tavaramerkkinään kääntää pelin toisella puolella, löytää keskeltä väylään juosta ja onnistuu palauttamaan lähes 40 jardin viivaa. Komea potku Santerilta tuonne, oliko 5 jardin kohdalle, ja komea palautus Jorgelta. Ja sitten jännätään, onnistuu UNC tässä pisteitä tekemään. Käytännössä tällä hyökkäysvuorolla pitäisi tuo touchdown tehdä. Sen jälkeen pysäyttää ESG:n hyökkäys, tehdä uusi touchdown ja jälleen pysäyttää ESG:n hyökkäys. Monta muttaa on matkassa. Todennäköisesti jossain vaiheessa tullaan näkemään pitkiä heittoyrityksiä. Ensimmäisenä on jo pallonnetaan Ryanille, joka ei keskeltä löydä väylää. Sen verran kaatuu eteenpäin, että 2 jaardia pääsee etenemään. Toisen yrityksen lähdetään heittämään. Valitettavasti heitto vain menee Almar Kuitianista ohi. Heittopelillä tavoittelee pelirakentaja Persson numero 12 Almar Kuitiania. Siellä kuitenkin ESG:n puolustuksen takamies Eero Saarinen lähimpänä tuota palloa. Tämmöiset heitot vaan pitäisi saada kohdille, jos tässä meinataan pallon kanssa edetä. Tuossa 3. yritys 8 jaardia. Ja katsotaan, lähteekö UNC tässä juoksemaan ja lyhentämään matkaa 4-4 yritykseen vai heittoa haetaan. Pitkä heitto kestää ja Teemu Intunen ei aivan sitä saa. Siinä yrittää yhdenkäinen kiinniottoa. Heitto oli komea siitä puolustajien yli. Mutta aivan siinä ei Teemu ehdi. Kiinniotto on 4. yritys ja UNC lähtee potkaisemaan. Peli aikaa 8 minuuttia. Ero 12 pistettä. No. Pallo menee siitä sivurajasta yli 40 jardin kohdalla. Eli täällä puntilla 20 jardia hyvää. Siinä voisi miettiä myös, että pallo olisi pelattu ja riskillä haettu, kun ollaan 2 maalia perässä, 8 minuuttia kellossa ja puolustus ei onnistu. ECT:tä kovin todennäköisesti välttämättä pysäyttämään. Tilastojen valossa kenties olisi kannattanut pelata, mutta ratkaisu on tehty ja nyt puolustuksen täytyisi tässä melko nopeasti ECT:n hyökkäys pysäyttää. Ensimmäisen yrityksen Jabari katsoo ja Juho Jäntti siinä saa jo kätensä Jabariin, mutta kun näitä taklauksia ei pystytä tekemään, niin Jabari heittää Aleksi Hakoselle, joka juoksee uusiin yrityksiin ja ei UNC nyt varaa olisi näitä tilanteita hassata. Laitehyökkäjä numero 80 Aleksi Hakosen, joka poimii siitä joukkueelle
Siinä Juho Jäntilä oli tilaisuus ja kyttää Japari. Mutta ei siinä onnistunut. Tällä kertaa pallonetaan Tuukka Inkkiselle. Ja pallon näyttää sieltä irtoavan. Ja Uuanse ottaa pallon itselleen. Näin rähmäksen seurauksena Uuanse puolustus tekee sen, mitä minä vääräuskonen saatoin hieman epäillä. Siinä pallo irtoaa Inkkisen käsistä. Ja näin Uuanse pääsee jatkamaan äsken päättynyttä hyökkäysvuoroaan. Siellä pallon riisti Juho Jäntti. Näin puolustus antaa hyökkäykselle mahdollisuuden. Ja heti ensimmäisenä haetaan pitkää heittoa Teemu Lintuselle, joka ottaa pallon kiinni! Ja katsotaan, pallon spotataan yhden jardin viivalle. Siitä aivan ei Teemu touchdownin asti juokse. Mutta olipa komea heitto ja kiinni, mutta siinä Teemu yrittää selittää, että dykatessaan. Katsotaanpa, näkyykö se. Noin, jalka siinä meni ulos, joten hyvä spotti tuomarilta. Jalka meni ulos tuossa jaardin kohdalla. Nyt Uansilla 4 yritystä aikaan tehdä maali, matka maaliin 1 jaardi. Ja pallo annetaan Rajanille. Mutta kentällä lippu. Voi voi, hyökkäyksen väärä aloitus. Ja jälleen kerran Uuanse onnistuu itse kaivamaan kuoppaansa. Ensimmäinen yritys 6 jaardia maaliin. Heittämään lähdetään ja pitkä heitto Almarolle kulmaan, joka kuitenkin seilaa pitkäksi. Tuosta yhden jardin päästä voisi 4 kertaa survoa palloa. 6 jardista se on hieman vaikeampaa. Katsotaan mikä on Uuanseen valinta. Snappi hieman epäonnistuu. Pallo heitetään. Ja pallon ottaa Teemu Lintunen kiinni. Ja näin tästä tulee touchdown. Hieman siinä oli epäselvyyttä, mitä tapahtuu. Ero 6 pistettä. Hieman siinä nyt on sekannusta, että pelataanko 1 vai 2 pisteen. Totta kai se pelataan potkua, joka on varmempi, joka menetään ero 5 pisteeseen mahdollisesti. Ja potku onnistuu. Näin, ero 5 pistettä ja kyllä tästä vielä trilleri saadaan loppuun pelikellossa 6 minuuttia 51 sekuntia. Puolustuksen täytyy vielä yksi uroteko suorittaa ja pysäyttää tämä ECG-hyökkäys. Näin Uuanse on herännyt tähän peliin. Siellä valmennusjohto Tero Virtanen Marko Vartiaisen avustuksena käy keskustelua tuomarin kanssa. Tällä kertaa asialliseen sävyyn.
Tamara Kuitiaan suorittaa potkun. Joka hieman matalana lähtee. Näin sitä lähdetään palauttamaan. Kuitenkin Luonsen joukkue suorittaa taklauksen tuon 25 jardin kohdalle. Joten Luonsen kannalta ESG joutuu hieman omasta päästään aloittamaan tämän hyökkäysvuoron. Ja nyt alkaa olla sitten näitä pelin tärkeimpiä downeja. Jos ESG onnistuu tekemään maalin, alkaa peli olla ohi, jos UNC onnistuu hyökkäyksen pysäyttämään, niin saamme vielä jännittävän loppuhuipennuksen. Ensimmäisenä yrityksenä ESG lähtee heittämään. Siellä on numero 22 aivan vapaana. Mutta näin puolustuksen linja sieltä Jari Antti Jääskeläisen johdolla käy säkittämässä Jabarin. Mutta Jabari ehtii heittää pallon pois. Juuri ja juuri hän siinä astuu taskusta ulos, jolloin pallo voidaan heittää vapaasti pois käsistä. Toinen yritys, 10 jardia siis uusiin, epäonnistuneen heiton seurauksena. Nyt Jabarilla on aika ja kestetään. Nyt se on syötön katko! Jani Karvinen ottaa syötön katkoon ja näin UNC-puolustus tekee sen, mitä tässä vaaditaan. Ja näin tästä vielä saadaan taistelu aikaiseksi. Hieman heitto sinne ja vajaaksi, Jani Karvinen on paikalla ja tällä kertaa varma kiinniotto. Juhansi aloittaa tuosta puolenkentän tuntumasta oman hyökkäysvuoronsa. Ja pelitilossa 6,5 minuuttia aikaa vielä. Rajaninen pelantaja, joka väistää ensimmäisen taklauksen ja sen jälkeen löytää väylää juostajan, juoksee lähelle uusia yrityksiä. 8 jardia. Komea juoksu. Toinen yritys, 2 jardia. Ryan jatkaa running backinä. Hänelle myös pallon pelataan. Ja jälleen löytyy keskeltä väylään ja melkein siinä Ryan onnistuu sieltä. Tällä kertaa June Robinson onnistuu hänet taklaamaan viimein. Ja tuloksena uudet yritykset. Ja pallo on 32 jardin päässä maalista. Pihkala heitolta antaa naamuri kuiteen, joka on aivan vapaana, mutta kun ei riitä vauhti. Olipa se lähellä. Sieltä home run palloa tavoitellaan laidalta numero 12 varoon. Ja Eseke Pous täällä näin 3. Jani Heitori kuitenkin hyvin mukana tuossa tilanteessa. Ja heitto on epäonnistunut. Tuossa toinen yritys. Teemu Intunen aivan täällä oikeassa rennossa, snappiä hieman vajaaksi. Ja sen jälkeen hätäinen heitto. En aivan tiedä, ei siinä noin kauhea kiire ollut, vaan epäonnistuuko heitto. Kolmas yritys. 10 jardia. Tuomo Astunen running backinä.
heittämään lähdetään. Keskeltä löytyy Rajan Tuijasen, joka ottaa pallon kiinni. Aivan sieltä ESK-puolustajien keskeltä. Todella tiukkaan ikkunaan Sebastian Benson heittää pallon, mutta tämä onnistuu. Tuloksena uudet yritykset. Todella hyvin siinä kaksi puolustajaa mukana, mutta eivät onnistu tätä estämään. Pallo 15 jaardin kohdalla. Ensimmäinen yritys ja pelitekossa 5 minuuttia aikaa. Pallo annetaan, ei annetakaan rääni, vaan heitetään Alman, joka ottaa pallon kiinni ja tekee maalin! Touchdown UNC! No näin, UNC on noussut johtoon. Tilanne 29-28 UNC:n hyväksi. Nyt tuo heitto Alvarolle tuonne takakulmaan onnistuu. On sitä tänään haettukin. Ja todennäköisesti UNC lähtee tämän lisäyrityksen pelaamaan, jotta ero olisi 3 pistettä. Ja sen jälkeen pääsemmekin jännittämään ESG-hyökkäystä. Tämä heitto menee pitkäksi. Kentällä ei näy lippuja. Joten ero pysyy kutkuttavan jännässä yhdessä pisteessä. Huima nousu UNC:ltä tähän ottelun loppuun. Katsotaan, pystyykö puolustus vielä kerran pysäyttämään ESK:n hyökkäyksen. Todennäköisesti tulemme näkemään melko jännittävän viimeisen 5-minuuttisen. Ja tämä trilleri alkaa Alvaro Kuitianin potkaisemalla aloituspotkulla. Potku onnistuu. Soitetaan kiinni aivan maalialueen tuntumassa. Ja vihreä viimein sieltä palauttaja Joonas Mattila onnistutaan taklaamaan tuohon 33 jardin kohdalle. Ensimmäinen yritys. Pitkä etu haetaan, se on numero 25 aivan vapaana ja näin. Jorge Ruiz ei onnistu taklauksessaan. Sami Nikkinen pohtaa oman puolustajansa. Siinä on puolustajana Kari Salonen, joka ei pysy matkassa mukana. Ja näin Nikkinen. Siinä nähdään, mitä hän juoksee Karista ohi, joka Jorge Ruiz ehdi paikalle, joten... Näin Sinkkuris toimii. Yksi pelaaja häviää oman kamppailunsa ja saman tien tauon räpsähtää 6 pistettä. Tilanne on 34-29. Ja Esetli lähtee lisäpistettä pelaamaan. Jabari Harris pitää pallon itse ja kaiken tämän kiertelyn kaarteun seurauksena hänet nakennaan nurmen pintaan, joten
Ero pysyy viidessä pisteessä, toki tässä epäonnistuneessa lisäpisteessä on se hyvä puoli, että Uonselle riittää voitton touchdown. Ja pelikelossa on 4,5 minuuttia aikaa, joten nyt vuorostaan Uonse lähtee takaa jo asemasta. Huhhuh, näin se tilanne vaihtuu. Santeri Lehtola potkaisee matalan potkun suoraan Jorge Ruizin käteen ja Jorge lähtee ja ihan sieltä ei löydy. Tämä pallo on jo taklattu maahan ennen kuin se vapautui, niin turhaan siellä pelaajat sitä painivat. Uonse hyökkäys tulee kentälle tuohon noin 37 jardin kohdalle. Tuossa vaiheessa peli vehdetään poikki ja sen jälkeen pallo vasta irtoaa. Ja nyt katsotaan, mikä on Uonseen vastaus tuohon ECG:n salamamaaliin. Räinillä annetaan pallo, joka juoksee vasemmalle. Valitettavasti tällä juoksulla ei mennä eteenpäin, ainoastaan sivuttain. Ja muutama jäänti taaksepäin. Joten ensimmäisen yrityksen voittaa ESG:n puolustus. Toinen yritys, 12 jaardia. Nyt tulee kiire laittaa peli käyntiin. Sebastian pitää pallon itse. Hyvä ajatus. Valitettavasti tällä kertaa siellä vain ESG:n Jani Hentunen on lähempänä kiinniottoa kuin Hintunen. Kolmas yritys edelleen 12 jaardia. Neljä laitahyökkääjää täällä ruudun alareunassa. Katsotaan, pelataanko lyhyt skriini. Ei. Hyvin siinä pelattiin, mutta puolustuksen linja onnistuu laittamaan käden tähän heiton väliin. Ja tulossa neljäs yritys. Sieltä James Perino nostaa ison kätensä eteen ja onnistuu tuon heiton rikkomaan. Neljäs yritys, 12 jaardia ja mikä Uonse tässä haluaa voittaa, niin käytännössä tästä pitäisi nyt onnistua saamaan uudet yritykset. Uonse ottaa aika lisään ja miettii hetken, mitä tässä tehdään. Thank you.
pahassa paikassa Uuan se on tällä hetkellä. Hyökkäysvuori, jolloin se pitänyt maalikäydä tekemässä, ei ole onnistunut etenemään yhtään eteenpäin, ainoastaan taaksepäin. Jos tämä yritys epäonnistuu, ECG saa pallon 40 jardin päässä maalista, kun kellossa on reilu 3 minuuttia aikaa ja UNC:llä ei taida aikalisia juuri olla käytettävissä, joten erittäin pahalta näyttää UNC:n kannalta, jos tämä yritys ei onnistu. Toisaalta jos yritys onnistuu, on ECG:llä reilusti aikaa tehdä tuo maali ja taas tekemällä maalin ovat he vahvalla kiinnityksellä pelin voittamisen kannalta. Joten toistaiseksi pelin ison downi tulossa. Kumpi vie pidemmän korren? Ja näin neljäs yritys käyttöön. Matka on ulos 11 jaardia. Ja tämä heitto. Rajan ottaa sen kiinni, mutta se jää 5 jaardia vajaaksi. Siinä onnistuu ensinnäkin puolustuslinja antamaan painetta Sebastian Bensonille, joka ei pysty heittoa heittämään tarpeeksi pitkälle. Ja näin UNC:n kannalta valitettavasti pallo siirtyy ECG:lle. Näin ECG:n puolustuksen linja onnistui jälleen kerran dominoimaan UNC:n hyökkäyslinjaa. Ja tuloksena hyökkäyssuunta vaihtuu. Ja nyt näyttää UNC:n kannalta todella pahalta. Veikkaan, että ECG tulee juoksemaan palloa. Joko running backin. Santeri eipä siellä olekaan Santeri, vaan Max Grönvall, joka hänen toimestaan tai Jabarin toimesta, mutta tuskin he lähtevät tässä heittämään kovin hanakasti, koska syötön katko on yksi niistä ainoista UNC-mahdollisuuksista. Näin Jabari kutsuu linjasta, mihin juostaa, pitää pallon itse ja tämä uppoaa kuin veitsi. Vanhaan voihin ja pari juoksee uudet yritykset. Ja todennäköisesti tällä hetkellä UNC:llä, anteeksi ECG:llä, ei ole mitään kiirettä laittaa peliä käyntiin. Vaikka jostain syystä he menevät kyllä nopeasti linjaan. Erikoista, eivät edes yritä kuluttaa kelloa pois. Nyt pallo annetaan Max Grönvallille, joka punnertaa sieltä 5 jaardia. No eipä näillä mennyt kuin 3 jaardia eteenpäin loppujen lopuksi. Mutta mikä tärkeintä, ECG:n kannalta pelikello jatkaa etenemistään. Tällä hetkellä 2,5 minuuttia kellossa. Jabari lähtee heittämään. Lyhyt heitto Robin Rockilalle, joka ottaa pallon kiinni. Juoksee sivurajasta ulos. Pelikin on pysähty aikaan 2 minuuttia 6 sekuntia. Tuloksena uudet yritykset tuosta 18 jardin kohdalta. Jaha, pelikello jostain syystä etenee, vaikka pelaaja meni reunasta ulos. Nyt en tiedä, mistä on kysymys. Nyt pallon kantaja takataan tuohon 6 jaardin etenemisen jälkeen. Ja pelikello se kun etenee, 1,5 minuuttia aikaa. Ja ECG ottaa tässä vaiheessa aikalisen. Kun kellossa on 1,5 minuuttia aikaa, heillä on toinen yritys. ECG kutsuu tähän paikkaan aikalisen. Onpa erikoista. Koska... Jaha, tuomari muuttaa mielensä, se on UNC:n aikalisen. Se kuulostaa huomattavasti järkevämmältä. Tämä UNC ottaa viimeisen aikalisensä. Ja valitettava pahalta näyttää. Ainoa mahdollisuus tässä on, että saadaan syötön katko tai pallon kantaja onnistuu rähmäämään pallon.
koska vaikka tässä onnistustaisiin toinen ja kolmas downi pysäyttämään, siitä pelikellosta saadaan noin minuutti kultettua. Ne on aikamaan välittömän vähin. Toki Jenkkifudiksessa on nähty erikoisempiakin tapahtumia. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Japari lähtee heittämään. Voi voi, kun Mikko Lankinen juoksee jälleen kerran ohin ja nyt täältä vasemmalta aukeaa. Japari juoksee itse maaliin. Kentällä on kuitenkin lippu. Ja näyttää kiinni pito, hyökkäävä joukkue. Pelikellossa minuutti 19 sekuntia. Toinen yritys uusitaan 13 jardia uusiin, pelikellossa 1.19, eli siinä saadaan tuommoinen 12 sekuntia kulutettua. Jos pelikellossa olisi minuutti enemmän, niin Uansen kannalta näyttäisi huomattavasti paremmalta. Mutta nyt ilman aikalisiä, reilussa minuutissa pysäyttäminen ja maalin tekeminen menee haastavaksi. Katsotaan. Nyt ammutaan sisään. Pallo annetaan Grönvallille, joka juoksee. Hänet taklataan pari jardin päähän. Matka uusiin on 11 jaardia, mutta ECG:n kannalta tärkeintä on se, että pelikello jatkaa juoksemistaan. Minuutti tällä hetkellä kellossa. Ja tästä tämän yrityksen jälkeen tulee neljäs yritys. Jos sekin epäonnistuu, niin sinne jää noin puolisen minuuttia. Ei mahdotonta, mutta vaikeaa. Siitä ECG ottaa kuitenkin pelin viivyttämisen. Ei otakaan ottaa aikalisen ennen sitä. Ei pelikin pysähtyy aikaan 39 sekuntia. Ja nyt jos kolmas yritys onnettavasti juostaan tai heitetään varmaan päälle, niin siitä kun puoli minuuttia lasketaan, niin kun neljäs yritys pitää käynnistää, niin eipä sinne kelloon jää kuin kymmenisen sekuntia. Joten jos Japari tuolla 10 sekuntia kiekkuloin pallon kanssa ja hänet selkeä taklataan, niin valitettavasti pelikello ehtii mennä loppuun ennen kuin UNC edes saa tämän pallon. Jotain todella erikoista tässä pitää tapahtua, että UNC onnistuu maalin tekemään. Japari pitää pallon itse ja lähtee juoksemaan. Tuommoinen yhdenkainen taklaus ei häntä pysäytä ja nyt tällä kertaa Japari juoksee ulos tuossa. 9 jardin kohdalla mennyt ulos. Onko se uudet yritykset vai ei? Pelikellossa 31 sekuntia. Tulossa 4. yritys. Matkaa uusiin pari tuumaa. Joten jos tässä UNC onnistuu tämän pysäyttämään, niin heidän jää puoli minuuttia aikaa maalin tekemiseen. Jos näppi vaikka epäonnistuu. Muuten Japarin pysäyttäminen on melko vaikeaa. Kuitenkin näyttää peli viivyttämiseltä. Näin on, joten palaa 5 jardia taaksepäin. Joten tästä UNC:llä kohtuu iso etu. ECG ottaa ennen pelin alkua rangaistuksen. Joskus
joukkuehan ottaa tahalteen pelin viivyttämisrangaistuksen, mutta en usko, että sitä... Nyt kentälle tulee potku miehistä, joten ensin lähtee potkaisemaan potkumaalia, jolla on erolliset 8 pistettä. Toki UNC tekemällä maalin ja pelaamalla lisäpisteen onnistuisi tasoittaa tilanteen, joten vaikka tämä potku menisi haarukkaan, niin peli ei silti ole vielä ohi. Potkaisijana Joni Aurala. Ja potku. Katsotaan tuomarin merkki, kädet päältä ja potku onnistuu. Ja näin ECT siirtyy 37-29 johtoon, eli euro on 8 pistettä. Aika kellossa 26 sekuntia. 26 sekuntia kellossa, joten palautuksen jälkeen käytännössä aikaa muutamaan pitkään heittoon. Ja kun ECT sen tietää, niin tuommoisen pitkän heiton onnistuminen, kun puolustus siihen pystyy varautumaan, on erittäin vaikeaa. Mutta niin kauan kun kellossa on aikaa ja pallo itsellä, niin maalin tekeminen on mahdollista. Myös potkun palautuksessa UNC:llä on mahdollisuus tehdä touchdown. Joten aika paljon nyt kiinni siitä, millainen palautus saadaan. Jos palautus saadaan yli puolen kentän, se helpottaa huomattavasti taktisia vaihtoehtoja. ECT potkaisee tuommoisen lyhyen chipin ja voi kun se pallon pomppii ja ei... Se ei mene edes sivurajasta yli, vaan se pysähtyy tuon 10 jardin kohdalla. Jos pallo menisi sivurajasta ulos, niin tuloksena olisi nippu ja virhe siellä. Jorge Ruiz yrittää esittää, että hän oli ulkona, kun peitti pallon, jolloin se sääntöjen mukaan olisi ulkona. Tuomaristo ei ole samaa mieltä. Myös Rajan yrittää käydä opettamassa tuomarien sääntöjä. Tuomaristo on kuitenkin tehnyt päätöksensä, eikä sitä muuta. Tämä voidaan sääntökirjasta katsoa sitten jälkeenpäin, miten se tarkkaan ottaen menee. Jorge yritti siinä, että hän on pelkintän ulkona, kun peittää pallon, jolloin hänen mielestään se pitäisi sääntöjen mukaan tuomita ulos menneeksi palloksi. Matka maali 90 jardia, aikaa 25 sekuntia. Melkein voi sanoa, että jos ECT-puolustus ei tässä epäonnistu tai hölmöile, niin vaikeaksi menee. Ryanille pelataan lyhyt peli, mutta nyt Ryan kyllä kääntyy väärään suuntaan, kun olisi pitänyt juosta reunasta ulos ehdottomasti. Pelikellossa 10 sekuntia ja 6-5. Ja pitkällä heitolla sieltä Almaroa haetaan ja onnistuu menemään reunasta ylös, mutta pelikelloon ei jää sekuntiakaan. Katsotaan mitä tuomaristo sanoo, oliko kellossa aikaa kun Almaro meni yli. Katsotaan. Kyllä, näyttää siltä, että on peli päättynyt. Kyllä, siinä uusinnassa pelikulo näkyy, se menee nolliin ennen kuin Almaro ehti astua sivureista. Niin tämä Ryanin kääntö sisään maksaa sen verran aikaa, että UNC ei pysty tätä jatkamaan enää ja peli päättyy. Lukemiin 37-29, huima nousu ja taistelu ei aivan tällä kertaa riitä. ECT on parempi. Näin, kun katsomme sarjataulukkoa, niin 3 pelantun ottelun jälkeen Crusaders edelleen 2 pisteessä, Giants nousee 4 pisteeseen. Ja UNC seuraavaksi vastassa Wolverines, ja sen jälkeen on puolet kaudesta takana. Toki tässä on monta peliä meillä jäljellä, mutta tällä hetkellä
UNC:n osa on. Tällä hetkellä lähtee Indiansin kanssa taistelemaan viimeisestä pudotuspelin paikasta. UNC:n paras pelaaja, Ryan Tuesoa. Ja jos sen väärin arvailen, niin ECT:n paras jälleen kerran numero 1, Jabari Harris. No väärässä minä olen. Paras pelaaja numero 25, Sami Nikkinen. Voi olla, että Jabarilla noita pyttyjä on muutama joklutikaapissaan. UNC kiittää. Ensi viikonloppuna vietämme juhannusta ja palaamme asiaan pari viikon päästä striimien parissa. Toivottavasti viihdyitte, vaikka UNC ei tästä voittoa saanutkaan. Nyt käännetään hämärtymään Helsingin yöhön. Kiitos ja näkemiin.